painoa vähän paremmaksi. No niitä samat allaajat. Joo. Pitkästä aikaa. Liian pitkää. Onkohan siinä joku miettinyt, että näinköhän näin vielä jatkaa tätä hommaa. Jotkut on ihan fiiliksissä. Minua on vähän itse ahistunut. Jotkut on ihan fiiliksi, nyt ne ei julkaise, ne ei enää teet. Ne on ihan hiiriä. Niin, paskunut housu. Joo, jotkut on, jotkut nauttinut varmaan. Minulla tuli vähän semmoinen fiilis tässä tällä viikolla, ei helvetti, alaks me kohta vetää itse tonne jonkun jaksoit. Ei. Tuleeks liian pitkä? Eihän tässä paljon taukoa tässä, pari viikkoa. Pari viikkoa. Joo, niin. Pari viikkoa oli, mutta kyllä nyt uusi vuosi ja uudet kujet ja nyt palataan semmoiseen, mitä sanotaan, normiaikataulu. No joo. Kyllä, tuossa on tuo... Vähän luvalti jo viimeiskeen, nyt palataan. Ei minun oikeastaan vittuakaan, mitä me ollaan luvattu. Ei. Että se ei tässä mene mitään henkilökohtaisia lupauksia ikinä anna kellekään. Jep. Mutta tuohan tietysti nuo joulut ja uudet vuodet. Joo, kyllä se vähän. Sitten tässä on ollut vähän tämmöinen... Tässä on ollut vähän tämmöinen kuukausi nyt ollut semmoista niin. Ihmettelyä. Kyllä se joulu on. Muutosta. Tai silleen, että ei ollut samanlainen kuukausi kuin viimeinen vuosi. Joo, ei kyllä me sanotaan vaikka joulu, niin kyllä se on erilainen vaikka joku heinäkuu. On, no. Heinäkuu ja tuollaiset, ne on peruskuukausi. Kyllä joulussa on joku. Siinä on jotain semmoista vähän erilaista. Niin jo. Sitten just mekin lähdin Imatralle ja mä en mennyt silloin kuin viikonloppuun, mutta se vähän rikkoo, tietysti, näitä rutiineja. Kyllä. Niin sitten... Ei se mitään, täällä ollaan. Ei se mitään, täällä ollaan ja hommat jatkuu. Ja nyt on ainakin puhuttavaa. On puhuttavaa ja nyt on taas tietysti ihan eri tavalla virtaa tehdä kaikki, tai niin kuin jauhaa ja tehdä tätä hommaa. Niin. Täällä ollaan. Mitäs sulla on niin kuin tähän viimeiseen kuukauteen mahtunut semmoista poikkeavaa? Sanotaan, että viimeiset 3 viikkoa, niin ei nyt ole mitään ihan hirveätä. Töitä. Mullistavia. Sitten joo, töitä on tullut tehty, että se on ihan... Fakta, että kyllä se kellokortti on leimattu, että kyllä se on ollut, että just ollut, sanotaan, että 50-60 tuntia viikkoja, ja nyt vielä pari viikkoa teen noit vähän pidempään, sitten kyllä. Rauhoitut. Sitten kyllä, joo, totta kai sitten rauhoitut, mutta ei ole mitään erikoista ollut, ihan, sanotaan tietysti sen haluan sanoa, että jos itse olet tehnyt töitä vähän enemmän, niin kyllä siinä on vittu, kyllä se on muista muualta pois. On. Kyllä se on muualta pois, että kyllä me ollut just pari viikkoa kyllä ollut niin samanlainen päivärytmi. Koko ajan. Ihan koko ajan. Että kyllä siinä on vähän miettinyt silleen, että onko vörtti. Kyllähän se tietysti siellä kuuviikapäivä sitten niinku pitäisi näkyy jossa. Niin, pitäisi kassa kilahtaa, mutta sitten miettii, että no okei. Mietitään mitään elämää kyllä. Niin, että mietitään vaikka viikon, sanotaan, se on ollut 60-tuntisia viikkoja, niin, kuukaudet ja 60-tuntisia viikkoja, niin joo okei, sä saat kuukauden viimeinen päivä, saat vähän enemmän rahaa. Mutta sitten tässä koko kuukausi on vähän mennyt niinku ohi. Ei, niin. Ohi. Ei siinä ole mitään muuta. Minä just mietin tänäänkin, että joo, vittu, minä en ole 2 viikkoa nähnyt ketään. Niin. Ja se onko pitkä aika? On. 2 viikkoa en ole nähnyt ketään. Et. Töitä vaan, mutta. Mutta se on tietysti oma päätös. Niin. Ja onhan tässä tietysti ollut niinku jonkunlaisia kulujakin ollut. Et. Kissa on ollut vähän huonossa kunnossa ja. Niin, kyllä, kissa kävi lääkärissä ja näin, niin kyllähän niitä kuluja on aina. Sitten kun minullakin on ollut vähän semmoinen tilanne, nyt sanotaan just loppuvuotta kohti, että ei sitä ylimääräistä rahaa ei ollut hirveästi. Ja kyllä aina säästys pitäisi olla semmoinen paha päivä varalle. Niin nyt kun on tekee kuukauden vähän enemmän töitä, niin kyllä sitten taas tulee jotain säästöä. Kyllä sitä aina säästys pitää olla, tuo just aika lailla niin kuin avasi silmät. Sanotaan nyt tämä kissakeissi taas, että joo, kyllä me huomasin, että kissaa ei voi hyvin, sanotaan näin. Ei syönyt, nukku. Siis ei tehnyt mitään muuta kuin nukku. Kyllä se nukkuu muutakin päivässä paljon, mutta sitten nyt se ei tehnyt mitään muuta kuin nukku. Ja sitten tälleen sitten me huomasin, että joo, pari hammasta heiluu. Ja näin tulehtunut jo, okei. Tai se sama, että no vittu, kyllä se on vaan sinne lääkärin mennettävä. Sitä annoi jonkun viikon, että jos se muuttuisi. Tai jos se tippuisi itsestä ne hampaat. Niin. Mietin sille, no ei ne vittu mihinkään tipuja. Sitten just lääkäri ja no, joku voi kuunnella silleen, että no he tuo iso kulu on. Kyllä se on minulle iso. Sanotaan 400 euroa, niin kyllä se on minulle iso kulu. No on, on. Sanotaan näistä pienistä palkoista. Sitten kävi silleen, että piti, kato minulla hävisi himassa, tiedätkö, kun minulla on roskiksen avain. Tilaa sinne 60 euroa. Tämä oli hävisi avain. Joo, hävisi semmoinen roskisavain. Niin. Ja 60 euroa. Kyllä tuommoisia vaan tulee tuolta. Hammaslääkäri, joulukuun joku 400. Oma. Niin. Silleen, mitä vittu, no tässä on yhtäkkiä joku 900 euroa ekstraa joulukuulle. Niin. Silleen, hetkone. Niin.
Että kyllä niitä vaan, tuommoisia ennäs yllättäviä voi tulla välillä, onneksi ei joka kuukausi tule, onneksi. Mutta nyt on hyvä, itsekin mene huomenna hommiin. Mm. Niin, miten se on kerran? Niin, ei siis, minulla ollut tämä kuukausi, me olisi vähän niin kuin ihmetellyt. Joo. Tai siis just hakenut joka paikkaan ja nyt tärppäsi. Tai on kyllä itse asiassa mulle tärppäsi heti niin kuin malleja, kun minä aloinkin hakemaan ja hokin hommiin. Niin. Siis kyllä noin paskapaikkoihin, niin kuin me ollaan puhuttu, niin aina tulee joku kyllä. Hyvin äkkinen niin kuin soittaa, että tuu vaan hommiin. Mutta sitten minä olen vähän tässä ämpylöä, että hitto, menkö tonne. Ja sitten on jättänyt tietse silleen vähän niin kuin, että hitto, tuohon minä niin kuin haluun. Tuonne minä haluun mennä, mutta sitten joihinkin paikkoihin on tullut suoraan, että joo, aloita vaikka huomenna hommat. Sitten on ollut vähän silleen, hitto, mitenhän tässä nyt tekee? Mutta sitten eihän tuomakaan mikään nytkin, kun minä allekirjoitin tuonne firmaan, tuommoiseen kuljetusfirmaan taas, niin eihän, ei se ole mitenkään niin sitovaa. Pitää olla vaan pokka sitten, jos esimerkiksi mulla aukeaa nyt paikka sieltä, mistä minä sillä sanoin, niin silloin minä sitten vaan niin härskistä lähee. Totta kai, se on selvä asia. Pitää olla vaan niin sit rehtiä. Joo, joo, on. Ja sit varsinkin se on hyvä, sanotaan tässä työsuhteen alussa, kun kato, koeaika. Niin koeaika just, niin sitten minä voin lähteä siitä, jos tulee joku parempi. Joo, teidän irtisanomisaika ei ole. Niin, niin, niin toi on aika hyvä, mutta aloita kuitenkin huomenna nyt maanantaiset hommat. Jo. En tiedä, varmaan kuukaudeksi kahdeksi minä pyörimään toimistolle ja sitten minä hilaan kyllä tavarat kotiin ja sitten minä hitto lukittaudun tänne. Kyllä. Tänne koppiin koko vuodeksi. Joo. Että minulla on niinku ihan sikaan homma. Kyllä. Ihan työt ja sitten kaikki muu tässä, niin varmaan joku hantana pitää vaan muuttaa tähän koppiin. Kyllä me kun me tykkäät nyt tähänkin tämä rakentanut tämän kopiin, niin sitten me tässä kirjoitellut ja näin, niin tässä on semmoinen oma fiilis, ihan kuin se joku työhuone. Niin on, onko tämä on tämmöinen erillinen suljettu? Tämä on suljettu tila, okei, tämä on nyt täällä, me pystyn, niinku, tämä on niinku työtila, että me ei tee täällä, enkä me ei tule tänne vaan, että se katsotaan pokea vaan. Kyllä. Ihan töitä tekemään. Sanotaan tuhovaa työpöytä. Niin, siis mehän käytetään ruokapöytää, joo, siis tässä vaan, niin me pystyy ihan hyvin sen päällä kirjoittelemaan, tai mitä nytkin teekään. Kyllä, kun on semmoinen toimistotuoli vaan. Niin. Että me on huomannut vittu. On, mekin huomasi. Sitten pitäisikö seisovilteen välillä tehdä. Juu, pitää. Niin. Se on hyvä, se on kaikista paras. Siksi mekin on nyt käynyt toimistolla, että kun se nostettava pöytä, että me on huomannut, kun etänä tekee, niin voi vittu. Siis selkä. Pitää käydä oikeasti varmaan jotain viruuttelemassa. Tietysti, joo, venytellä. Niin. Jos me olemme etätöissä, sanotaan vaikka eilen, me ei teillä vain 6 tuntia. Me venyttelin varmaan 3 vartin välein. Siis vittu selkä niin vitun kipeä. Huono, siis on meillä semmoinen toimistotuoli, mutta semmoinen pöytä, mutta ei, huono asento, vitun huono. Niin kyllä se on selällä aika paha. Se on kyllä killeri. On. Sitten muutenkin semmoinen asento, että se siis siitä selkä suorassa. Ei, vittu. Niin. No niskat ihan siis jumissa. Ja. Joo, minun pitää alkaa oikeasti googlettamaan jotakin. Toimistojumppa, hitto. Joku keppi katsotaan. Niin, niin. Kyllä minä mietin, siis vittu muutenkin, no sanotaan just tämä työ, mihin sinä olet menossa, mitä minä olen tehnyt, tuommoista tietokonehumma. Niin ei se kyllä, ei se ole meikäläiselle. Se ei ole se. Ai tietokoneen pönnöitä. Joo, ei, se ei ole se, mitä me. Mutta se kuulostaa niin, nytkin kun sä oot tehnyt tämän vuoden silleen, että se kuulostaa silleen, että äijällä on vitu helppo tehdä. Mutta ei sitten sekin verottaa vaan, se kyyhöttäminen. Niin, ja sitten se, että sanotaan, että se 8-10 tuntia päivässä katot sitä näyttöä. Istut siinä, sanotaan, me oon tehnyt etänä yksin, totta kai. Istut, katot siis sitä näyttöä. Siis vittu se on, siinä on omat miinat. Siinä hommassa. Niin on. Siinä on oikeasti omat. Tietysti sen puolesta voi sanoa, että nykyisessä, mitä me olemme tehneet, niin siinä on, niin kuin, ei ole mitään sellaista tavoitteita. Niin. Silloin on aika takki auki tehdä niitä. Pitää tauko ihan niin paljon kuin haluat ja näin, mutta kyllä se on aika vaikka siinä miten kiemurttelisi siinä penkissä. Se on aika kovaa hommaa, että kyllähän me joka päivä, siis työt loppuun, niin kyllä me ulos lähden. Joka päivä. Kävele. Pakko. Joo, ota edes vittu tönöttää pihalla ihan oikeasti. Hitto, kun olisi niin kova, kun minunkin nyt on se, että me ei pysty aloittamaan sitten aamun. Työt sille, että se on niinku 6:30-8:00 nyt sinne väliin. Me on kyllä sille, että me halutaan mieluummin mahdollisimman aikaisemmin, jos me sitten pääsee vaikka lopettaa kello 14. Niin. Onko se nyt aloittaa 6 vai 7, niin se nyt ei ihan hirveästi. Mutta sitten kun me vie kamat himaan, niin siinä on se, että siinä on, ei tarvitse lähteä julkisilla. No niin me saa sitä sillä jo tunnit, että se siinä aloituksesta, kyllä. Vaikka sen työaloituksesta, niin hyvä aloittaa sitä aikaisemmin. Mutta hitto, minulla on vähän semmoinen, tietysti, nyt kun ensi viikko alkaa, niin sitten minulla on semmoinen, että ei hitto nyt kaikki, nyt minä voin tässä vähän tietysti luistella viimeisen kuukauden, niin sit, nyt minulla on semmoinen, että ei hitto nyt maanantaina kaikki työt ja
Vähän semmoinen odottavainen tunnelma. Kyllä, kyllä, onhan se selvä. Niinku, mutta hyvä fiilis. Kyllä. Että nyt aikana tulee jo semmoinen, että liian pitkä alkaa, että se ihmettelemään tässä. Joo. Ei ole hyvä. Joo, eikö me ymmärrät täysin just silloin, kun oli NS joku, tai meillä oli se välivuosi, kyllä me silloinkin töitä tein, niin me oli ehkä kuukauden kotona. Itse asiassa oli kuukauden, 2 kuukautta. Kyllä siinä ei vaan ymmi pysty. Vaikka sanotaan, että sinut ilman töitä, että joo, että sä käyt vaikka salilla, näin. Vittu, sinne sitä aikaa on niin paljon. Niin on. Ja vaikka olisi omia juttuja. Me ollut päivin, kun me ollut puhelimekaan vaan, tietysti. Niin, ja sitten vaikka olisi omia juttuja tai harrastuksia näin ja näin, niin kyllä sitä aikaa vaan on paljon. Ja tietysti, että kyllä se, onhan siinä tietysti iso ero, että sanotaan, että tekee työt, että sinullakin maailmalta alkaa työt, niin maailmalta on perjantai, niin siinä on iso ero siihen, kun sitä ei olisi tietenkään. Niin on. Kyllä siihen tulee paljon niin kuin sisältöä, ja sitten kyllä se vaikuttaa muihinkin. Varsinkin kun aloittaa uudessa paikassa. Se niin on yllättävän niin, raskasta. On, ekat 2 kuukautta menee ihan perseestä. Juu, kyllä. Sitten me just mietinkin tuossa, että mehän on nyt just pari vuotta tehnyt sellaisia määräaikaisia töitä. Ei ollut mitään vakituisia töitä. Ja itse asiassa oma päätös, niin kyllä sanotaan, että nyt vaikka 22 vuonna mä olin 3 eri työtä mietin. Niin kyllä se aina kun mietin ja aloittaa, siinä on oma juttu. Sanotaan ekat pari viikkoa, niin vittu, se on kyllä aika raskasta. Tulee niin paljon uusia asioita ihan pihalla. Ja joo, se on vittu raskasta. Niin ei sitä puolen vuoden välein, ei kyllä ei, se ei, sellaista ei, aloittaa. Ei vitussa. Mutta nythän minulla on helppo mennä, kun minä tiedän jo, miten tuommoinen pyörii tuommoinen firma. Niin ei minulla ole niin, mutta totta kai siellä on eri käytännöt ja näin, ne pitää ne opetella. Niin. Kyllä se vähän sellainen uusi ihmisiä noin, niin se pitää vähän semmoinen stressaavat ekat kuukaudet, mutta eiköhän se nyt ihan hyvin mene. Joo, kyllä, totta kai. Ja on se, niin kuin sanoit, että sulla on tuosta alasta on kokemusta. Että tietysti eri firmoilla on eri toimintatavat, mutta ne ei ole enää niin isoja muutoksia, kun se tulisi umpimetästä tuonne. Ei. Kyllä. Joo, semmoista. Rabota. Kyllä se työ. Muu auta. Ei, kyllä se työ vaan, kyllä se vaan on näin, kyllä se vaan kuuluu. Että jossain määrin tietysti. Niin. Osa-aikaista täysaa, kyllä se jokaisen ihmisen arkeen kuuluu. Ei se kuulu. No niin, vaikea sanoa, että semmoisia ihmisiä, kenelle se ei kuulu. Että mut kyllä me silti joskus aikaisemmin sanoin tuosta työhausta, että me ollaan harrastettu sitä. No jonkun verran. Me just mietin yksi että ei sitä ihan hirveästi loppupeleissä. Eri duunissa. Pari kertaa. Viimeisen 5 vuoden on oltu aika eri duunissa. Tai jossakin me ollaan varmaan sain 4 eri duunia tehnyt. Mm. Niin. Mutta toi, niin toi töihakemisen kulttuuri, niin onhan se vähän silleen, se pitäisi saada joku, kun siellä on eri sivua niitä semmoisia rekrysivuja, tiedätkö, että sitten kun se on hirveän vaikea niin kategoria, sitten se ei tiedä, mitä se haluat tehdä, mutta se voisi tehdä jotakin semmoista helppoa, vaikka osa-aikaisena tai määräksi, ihan samaa, niin sitten se jotenkin siinä pitäisi niin sen rekrynä sitten niiden työhakijoiden niin kohdassa, se pitäisi olla jotenkin helpompi. Se jotenkin tolleen vähän byrokrati takaan toi työhakeminen. Et esimerkiksi sinne, kun pystyisi laittamaan vaikka jonkun kategoria, että onko sinulla vaikka toisen asteen koulutusta, että vaadetaanko siinä. Tiedätkö, ei semmoinen, niin että se pystyisi rajaamaan sen haun. Hmm. Että ootko tekemässä niin just niitä, tai siis että vaatiiko se työ 3. asteen tiedätkö, koulutuksen. Niin, tai, kyllä. Että pitääkö sillä olla joku yliopisto tai ammattikorkea niin alle, niin sitten pystyisi jotenkin silleen, niin haravoimaan sen sellaiseksi pieneksi sen haun. Nytkin sinne se kategoroi, että jotkut vaikka joku logistiikka-ala, joku myyntiala, niin sitten sieltä tulee 700 niitä. Sitten siellä on niin paljon, siellä on tuhansia niitä hakejuttuja, mihin sinulle ei riitäisi paperit, ja sinulle ei riitä pelimerkit sinne firmaan. Sitten se olisi helpompi semmoiselle, ketkä, kuka, tai semmoinen, sen kun saisi kategoroitua sen niin semmoiseksi, että sitä pystyisi tekemään oikeastaan kuka vaan. No siis onhan sen joku varastohomma, niin kyllä tämä pystyy tekemään, mutta siis se olisi silleen helpompi. Ja sitten kaikki, mitä me olisiko senkin sanonut, että pitää joku vitu, tiedätkö, joku video, että se video esit, joo. Esit. Joo, että sinun pitää joku 1,5 minuuttia, tiedätkö, kyllä, pätkä laittaa. Kyllä. Itse, no niin, kerro tässä pätkällä kyllä lyhyesti elämäsi, vitu, minkälainen olen näin. Niin siis minä sanon, että tossakin häviää jo yli 50% jo hakijoista laittaa tuossa vaiheessa pois. Ei ne halua tuommoista edes laittaa, eikä edes niin kuin, ei ole luontavaa. Niin, ja sitten kyllä me sanoit, just nuo, just miten haetaan, mistä haetaan, niin me on 100% varma, että joka työpaikka, niin ne ei valitse sitä parasta aina. Niin. Hyvin paljonhan se on nykyään just, katsotaan se CV. Niin. Ja näin, mitkä niinku arvot kohtaa ja näin.
Mutta vittu, toinen henkilö voi olla siis 10 kertaa parempi. Niin. Sillä on vaan huono, se ei osaa tehdä CV, että sillä on huono CV. Se on huono tuomaan itsensä tuolle esille. Mutta sitten jos se pääsisi kasvotusta, niin helpottuus. Done deal. Joo, ja soitto. Et, ja sitten varsinkin nuo vaatimukset nykyään on, ne on oikeastaan aika korkeat. Niin on. Me en ikinä unohda sitä, kun tästä on varmaan 3-4 vuotta. Ja me olemme vaikka kertonutkin, että me hain tuonne S-Markettiin, ympyrätalo, Hakaniemme, töihin. Ihan kauppaa. Hyllyttämään ja kauppatöitä, varastoa, mitä on ihan perus. Olisiko siinä ollut jopa kassatyötä? Niin me haisi joku 3 vuotta sitten. Sitten me muistin, että oli haastattelu, oli jossain tuolla Vantaalla. Sitten me menin sinne vitu Vantaalle. Ja sitten me tuu sinne silleen, mitä vittua, että täällä on 8 minun lisäksi. Kahdeksan ihmistä minun lisäksi. Haetaan kauppaa, tämmöistä monipuolista työntekijää, hyllyttämään ja näin. Sitten me täysin samaa tietä, että tämä ei ole minun juttu. Siis tämä haastattelu ei ole minun juttu. Niin. Siinä on just niin kuin perinteinen pyöreä pöytä ja nämä kaikki siinä ympärillä. Kertoo kaikki. Joo, kaikki esittelee ja sitten joku kysymys vastaa siihen ja sitten ryhmätyötä katsoo. Sitten kuuntelet silleen, että joku... Pitääkö sinulla joku spesiaali siinä? Kuuntelee siinä ihan oikeasti tällä, että joku mimmi, siis ihan pokkana sanoo, että joo, että jos hän pääsee tänne, niin hän on loppuelämä täällä, tämä on hänen unelma. Ihan oikein. Silleen, että minä näen, että sinä valehtelet. Niin. Minä tiedän, että sinä valehtelet. Niin. Ja sitten tulee se minun vuoro siellä viimusena. No, mitä sinä haluat tästä paikasta? Siinä on aika aseita nolla. Minä sanoin silleen, no, että kyllä se varmaan riittää, kun katsoo tuota, nyt minun papereita. Että kyllä minä niin myyjätyöt, kun minä sanoin, että kyllä minä pystyn myymään ihan mitä vaan. Niin. Et sit jos, tai niin kuin sanoin silleen, että en minä ole semmoinen, että minä sanoisin, että minun unelma on ollut tästä työpaikasta viimeiset 2 kuukautta. Silleen, että niin kuin minä olen mahdollisimman rehellinen. Sitten kun näet oikeasti toinen ihminen, vittu, siis me oikeasti valehtelemme, ja oikeasti, niin minä lähdin sieltä kesken kaiken, minä sanoin, ei vittu, että minä ei pysty tähän, ei pysty, niin. Ei pysty. Ja nyt minä haluan tuoda tuosta esille, että just joulukuussa minä kävi parissa haastattelussa, ja oli semmoisia tosi mielenkiintoisia työpaikkoja, todella mielenkiintoisia, minä olin tosi fiiliksissä. Oikeasti niin kiinnosti. Oikeasti oli kiinnostunut pitkästä aikaa jostain työpaikasta. Se ei ole vaan semmoinen, että siihen haetamme töihin ja näin, mutta oikeasti oli kiinnostavia. Ja näin. Ja sitten molemmilla kerralla kävi silleen, että me oli, että hakijoita nämä 2 siellä, eli me ja toinen. Kumpaakaan ei päässyt. Että molemmilla niin kuin oli se tilanne, että se toinen, ne valitsi se toisen. Sitten niillä oli omat syyt sillä. No kyllä me oli vähän semmoinen lyöty. Sen ottaa jotenkin henkilökohtaisesti, niin, tietysti. Niin. Vaikka sä oot silleen mietit, että okei, tämähän on varmaan hakenut 10 ihmisiä. Ja sä oot päässyt just siihen loppusuoralle. 50-50. Ja ne just sanoo molemmilla kerralla silleen tiukasti, että pitkään mietittiin, että tiukka valinta, että päädyttiin tähän toiseen. No, ei mitään. Ja sitten tuli tämä, just missä minä aloitan pari viikon päästä, 3. Sitten se oli semmoinen, että se haastelu, etähaastelu alkoi 3:00. Me oli 2:30 silleen, ei vittu, pitäisikö vain soittaa peruutta. Niin. En mies niinku jaksa enää näitä haastatteluja. Meillä on tällä hetkellä työmääräaika, ne on ihan ok. Mennäänkö tämä haastelu? Niin. Sitten me menin sille takki auki. Oikeasti takki auki. Tuohon edelliseen haastelun mehän valmistautui. Mitähän nämä tarvitsee? Me oikeasti valmistautui. Niin. Sitten meni takki auki. Sitten se oli aika rento keskustelu. Se oli keskustelu. Se oli niinku haastattelu ja näin. Sitten pari päivää. Joo, että sä saat se paikka. Niin. Sillä ahaa, okei. Mikäköhän siinä on just se? Niin. Että oliko se sitten hyvä se, kun siihen, mihin siihen valmistaudut ja vähän jännitit tolleen. Niin sitten se niin. Ei ehkä ollutkaan niiltä se hyvä. En tiedä. Niin, no sitten ei, noista tiedä. Ei noista. Ehkä se vaan jotenkin sattuu. Niin. No joo. Hommi on nyt taas. Onhan niitä. Ainahan niitä on. Niin. Kyllä tekijälle työtä aina löytyy. Joo, siis miehän tuossa parinilta silleen mietin jo, että joskus vittu 3 aikaa laitamissa jotain hakemuksia. Silleen, mut se on jännä. Mikähän täällä on vittu hommi? Joo, siinä tulee välillä. Sitten seuraavan päivän soittain on niin. Joo. Vähän se vittu banaali siellä. Joo, siinä välillä tulee se, että kun siihen, okei, sanotaan, että siinä loppuu työ, että siellä etsii uusia töitä. Sitten siitä silleen vittu, tai silleen fiiliksi, mutta silleen, että siellä tiedät, että töitä on. Niin. Sitten sinä haet niitä viikon 2, sitten yhtäkkiä kun ei tapaa oikein mitään. Niin, silleen minulla oli. Sitten alat silleen banoille, että hetkonen, että saanko minä niitä töitä? Niin. Milloin minä saan niitä? Sitten alkaa paniikisettiin jotain. No joo, just tuossa 2 aikaa yö silleen hetkonen. Sitten alat laittaa johonkin semmoisiin ihan vittu toivottomiin paikkoihin, johonkin lastentarhaan silleen. Minä tuun tänne jotain vittu leipiä tekemään, tiedätkö? Joo, kyllä, mutta kyllähän niitä töitä. Joo, ja sitten menee pari päivää, niin joo. Että kyllä me on saanut vaikea miettiä niitä pitkäaikaistyöttömiä, ja niitä on paljon.
sanotaan, että välillä saa lukea, että on laittanut 1000 hakemusta. Niin, ei, ole, ei ole kutsu 1000. Kuka noit uskoo meistä? Niin, silleen, että okei, että ehkä siinä 50 hakemuksessa, kun haluaisiko pitänyt joku muutos tehdä siihen hakemukseen. Niin. Ehkä se niin kuin vika ei ole siellä työantaisi, ehkä sen pitäisi sieltä niin lavuaari päältä katsoa peiliin, että ehkä se voisi olla siellä. Mm. Jotain muutoksia tehdä. Minä en usko niihin, että tuhansia hakemuksia, 3 haastattelua. Mm. Minä en usko siihen. En miekään. Siis vai katsoinko ne niin tarkkaan mukaan, että esimerkiksi minäkin hakenut sellaisia hommia, mihin just ei tarvita niitä papereita. Niin katsoinko ne niin tarkkaan nyt sen, että okei, onko tämä ollut töissä ja en mieti, mutta siis... En usko siihen. Kyllä siihen. Joku on ollut 15 vuotta työtön, niin... Ei ole vaan tärpännyt. Haluaa, hänen unelmaan mennä töihin. Mm. Just yksi päivä luin joku naishenkilö ilta sanomaan, että joo, 10 vuotta työttömänä, vaan olisiko 8, aloitetaan tuommoista. Tosi köyhä, tai niin kuin elää köyhyysrajalla puolella, tuilla. Tänne unelma on päässä töihin. Ei ihan terve ihminen. Mm. Minkä ikään? Joo, se oli joku 30. Siis joku äijä? Naishenkilö. Joo. Tänne unelma on päässä töihin. Mm. Silleen hetkone. Silleen, että mietitään ihan hetki. Ihan hetki mietitään. Se unelma päässä töihin. Sanotaan vaikka mäkkäri. Mm. Ne hakee koko ajan työntekijät, aina, koko ajan. 24/7. Totta kai siihen riippuu, että millä paikkakunnalla sun. Mielestäni oli pääkaupunkiseudulla se henkilö. Mm. Niin kyllä niitä töitä on, mihin siihen pääsi sitten. Mm. Se vaan, että haluat sitten tehdä sitä työtä. Jep. Mutta älä sano, että niitä ei ole. Niin, tai sitten just... Tai anna semmoista kuvaa, että ei ole vaan tärpännyt. Niin, tai sitten sit tulee semmoinen uhriutuminen. Mm. Suotetaan ilta sanoa, että tehdään myös juttu. Silleen, että mitä vittu oikeasti. Niin. Eikö se ole muuta tekemistä? Mm. Siis niin kuin oikeasti. Sitten totta kai erikseen tämmöistä, jos sinä asut jossain ihan tuppukylässä. Joo, ei ole oikeasti ei ole töitä, niin. Tai sanotaan, että sinä olet jotenkin, sinulla on joku vamma. Tai joku tämmöinen. Mm. Rajoitin. Ei vaan, niin kuin, minä ymmärrän täysin. Mm. Jos puhutaan normaalista terveistä, 20-40-vuotiaista, 20-50-vuotiaista, ei se ikäkään mikään ongelma, niin en ymmärrä. Ei. Joo. Se on jännä. Kyllä. Joo, en ole itsekään siis ottanut viikkoa kahta pidempään, että on tullut sitten joku, mihin ei. Siis minut heti soitti, että hitto, tuu jo huomenna silleen johonkin varastolle. Mutta en tiedä. Pitää vähän odottaa, että nyt miten tuo tulee viesti sieltä, että hitto, minä sinne haluaisin hommia sinne. Niin. Ja sit, mikä podiimo vai mikä niin, se? Niin kyllä, ja sitten olisi tietysti mielenkiintoista hommaa, ja, mutta sekin, että jos sinne ei pääse, niin sinne ei pääse. Niin. No, mitä sitten? No sitten minulla on tuo toinen. Niin, jep. Ja minulla on kyllä plan C ja Dkin tiedossa, että se ei ole tämä hommi. Kun se on niin kuin se, sen me huomasin tuossa joulukuussa, että se on tärkeää, että kun me oli jotenkin niin kahdessa työpaikassa, me oli itse niin semmoinen, että toisesta me oli varma, että me pääsen. Mm. Me oli no, liian, vähän nyt just... Me oli liian itsevarma. Se ei ole hyvä. Siis me oli 100%, että me pääsin ihan oikeasti 100. Se meni niin hyvin ne haastattelut, saa hyvä fiiliksen näin. Me oli ihan varma, että pääsit me muista soittaa ja näin, no ei valittu. Sitten se jotenkin oli hirveän iso se, niin kuin, miten sanotaan. Tuomio. Niin, se oli jotenkin hirveän semmoinen henkilökohtainen iso. Et ei saisi olla ikin sillä, että joo, vittu, no 100% minä pääsen. Niin, ei saisi olla, vaikka menisi hyviä haastattelut ja näin. Niin. Jos ei pääse, niin seuraavaa vaan. Niin. Seuraavaa vaan. Tuli. Kyllä, kyllä. Joo, mutta ei tässä ihan mitään... Maata mullistavaa nyt viimeisen kuukauden aikana, tai pari viikon aikana tapahtunut. Ihan ei, perus. Kyllä. Mä en yrittänyt käydä juokseen, en ole jaksanut hirveästi. Ja salilla jonkun verran, ihan sali tietysti täynnä. Onko se nyt täynnä? On, kyllä siellä oli uusia naamoja. Aine jos jää. Mä oon niin tähän just käynyt joskus, nyt mä oon käynyt ihan pari kertaa tässä, niin joskus kello 16-18 välillä, niin kyllä on näkynyt sille eri naamoja. No nämä on varmasti kuntosali ja tämmöistä niin piikki. Niin, tulee uusia asiakkaita niin, ja näin. Onkohan näkynyt paljon noiden kuntosalien yrittäjien niin pinkka kasvanut pahasti? No se on varmaan tullut rahaa nyt. Ja kaikki nuo, ketkä minun treenivalmennuksiini. Just, kyllä. Varmaan. Tämähän juhla-aika. No ne on varmaan sesongit on just loppuvuosikaa ne kampanjat, että joulukuun ilmaisiksi. Tai niin on, niin. Ja varsinkin niin. Alkuvuosi, varmasti se on niin kova, niin kuin, hyvä aika kuntosalien yrittäjille, sitten ennen kesää tietysti. Niin. Kyllähän ne on. On. Ai. Joo. Me just katsoin, että se meidän kuntosali hinta vaan nousee. Niinkö? Joo. Ei se nyt mitenkään kallis. Siis paljon se on? No se on, me käysin 247, niin se on 27,90 kuukaudessa. Se ei ole paljon. Silloin kun me kävi 247, se oli 20. Joo, ja se on ollut en 20. Niin jo. Se on ollut, aina... se on ollut semmoinen sen niinku brändi. On. Niin. 19,90, se on ollut se juttu. Mm. Ja
Sehän muuttui vuosi sitten 24,90, tai viime vuonna, en muista milloin, ja nyt se on 27,90. Ja kohta se on se standardi 30. Kyllä, se, joo, kyllä se varmaan tämän vuoden aikana nousee 29,90. Joo, toskin on noussut mun mielestä vitosella hinta. Joo, kyllähän ne kulutkin varmasti on noussut. Niin, nyt varsinkin, kun kaikille maksaa kaikkien. Joo, kyllä. Joo. Mikähän olisi hyvä business laittaa tolleen tähän maailman niin kuin, tilanteeseen, mikä olisi hyvä? Teetkö mikä on hyvä business? Mä oon miettinyt. No. Pitkään. No, pari vuotta. Niin näitä lämpö, mitä nämä on? Ilmalämpöpumppuja. Siinä on business. Asentaa niitä. Siinä on ihan hirveä business. Niin ja. Aina joka kesä. Niin ja alkaa se rumma. Lehet täynnä. Ei saa mistään niitä pumppuja. Mm. Kaikki on myyty loppuun. Niin ja. Ei saa mistään. Ajat menee kuukausien päähän. Se on hirveä business. Sesonkin aika. Se on kova homma. Näiköhän tulee kuuma kesä. No ihan varmasti. Eikö nyt täällä olekin muutenkin kuumat kesät? Joo, sehän se on. No sehän se ilmastonmuutos on. Niin. Kyllä. Joo, ilmastonmuutos. Kyllä se mie sanoo, että ilmastonmuutos, että kyllä se vaan on ihan fakta. Se on ihan fakta. Kyllä se on ihan fakta, jos miettii vaikka viime kesää Helsingissä tai Suomessa, niin +30. Siis vittu, silloin oli ihan vitu kuuma. Joo, ja sitten nythän jossakin Alpeilla laskettelukeskukset vissiin kiinni. Just. Ei ollut. Eikö se ollutkin joku muuta? Ei ollut lunta. Mitä helvettiä? Niin, mistä tää on? 10 vuotta sitten naureskeltiin. Ja oikeesti. Joo, on tämähän todellista. Ja nyt kun lämpötilat muuttuu asteita, niin kyllä se vaan näkee. Mutta on se raskas se Greta, mikä tuli. Se on vielä. Minulla ei ole hänen kanssa juteltavaa. Ei. Joo, ihan asia näin, mutta sitten jotenkin pitäisi mennä tämmöistä pentua kuunnella. Ei, se on parikymppinen, mietin sitä. Niin nykyään. Eikö se silloin, kun se tuli pimeä? Sehän on ihan lapsen näköinen. Niin ja kun se sai kallua. Ja nythän se lähti, se Andrew Tate lähti istumaan. Joo. Ja se Tristan, se sen veli. Kyllä. Se oli hyvä, että näit sen heidän biifi. Heidän se oli hyvä, se oli niin, hyvä. Mutta en mie usko, että se nyt sit, että niistä pizzalaatikoista saatiin selville. Ei. Kyllähän joku romaanian viranomaisesti tietää, että tällainen äijä on. Joo, totta kai tietää. Niillä on tilukset siellä ja tietää hän nyt, että ne on tässä maassa. Ei se nyt mistä. Että onko se joku vettu agentti, mikä vaan vaihtaa paikkakuntaa ja maata tolleen? Ei, se on paskapuhetta se pizzaboksi. Me sanoin, että just se oli hyvin heitetty. Oli, mutta me sanoin, että just se Mimmi, niin se vei kyllä voitto tuossa. Niin vei. Tuossa heidän Twitter-sodassa, että kyllä se kreettava, mikä on, että se kyllä voitti sen. Mitäköhän tuo nyt menee? Hirveä, se Andrew Tate on semmoinen, niin kuin, eihän se mitään hyvää mainosta, niin kuin, ei se nyt ihan pennulessa sen niinku. Ne jutut on, mutta onhan siinä, ja sitten onhan siinä paljon semmoistakin, että se on karakterikin. Mm. Kyllä sen tekee semmoista. On, totta kai. Ja paljon semmoista karakteria, ja on paljon asioita, mistä ne on niin samaa. Mutta paljon on kyllä hyviäkin juttuja. On paljon hyviäkin juttuja. Mutta sitten nyt tämä on vähän tietysti huono homma tämä, mikä nyt, että se on siellä istumassa. Koska siitä on mitä joskus 1,5 vuotta sitten, en tiedä milloin, niin on ollut jo syytettyä jostakin tämän tapaisista. Tai tämmöiset aiheet on ollut pinnalla hänen kohdalla joskus ennenkin. Kyllä. Mutta alkaa vähän vaikuttaa sille, että tässä on joku perä. Niin. Ja toi ei ole ihan hyvä tuommoinen ihmiskauppa ja tuommoiset hommat. Niin. Ei tietenkään, ja sanotaan, että no vielä. Mutta sitten taas syytön kuin toisin. No se on just näin. Sekin pitää muistaa. Sitä me kannata sitä. Joo. Tuohan englannista niin kuin se ykkösasia. Niin, syytön kuin ennen kuin, mikä teet semmoinen, syytön kuin toisin todistetaan. No just näin. Niin, ja sehän on englannissa semmoinen fraasio niin. Aina. Ja sen kannalla mie on oikeasti. Mutta sekin, että sanotaan, että hänet todetaan syyttömäksi, niin kyllähän tuo tulee tahraamaan hänen nimeen. Kyllä tuo aina näkyy. Se nähdään vaikka näissä sanotaan, no vähän huono vertailu, mutta jalkapalloilijat. Mason. Sanotaan Manuun Mason Greenwoodin, joka on noin 1,5 vuotta, ja silloin oli just tämmöinen kotiväkivalta tapaus, kun se Mimmi oli vienyt poliisille. Nyt se ei palannut hetken. Sanotaan, että oikeus todistaa, niin sanoo, että se on syytön. Se tulee loppuelämä olemaan hänen nimessänä. Tämä on kuluva 1,5 vuotta. Että kyllä se niinku nimi on tahrittu. On. Että se on niinku sille mielenkiintoista tietysti. Niinku, surullistahan se on. Ihan niin sama, vaikka onko se syytön vai syyllinen, niin surullista se on joka tapauksessa. Eihän se on vähän niin kuin, mitä sanotaan, ei tulta ilman savua, vai miten se sanotaan? Niin, se ei savu ilman tulta, miten onkaan. Niin. Niin kyllä se on. No on kovia syytöksiä. Erittäin painavia. Niin. Mutta onko se sitten vaan Matrix?
Niin kuin se sanoi joskus, tietysti, puoli vuotta, vai milloin se nyt on sitä sanonut, että ekaksi ne tietysti yritetään känsellä, sen hiljennetään, sitten seuraavaksi ne laitetaan tietysti häkkiin hetkeksi rauhoittumaan, ja sitten hän on joku autokolari. Mutta sitten pitää sanoa, että se on sanonut paljon muutakin. Niin. Se on sanonut paljon muutakin. Että se on jos, sanonut kaikkea. Niin, ja sitten, eikä tuokaan nyt ole niin, ei tota niin vaikea ennakoida minun mielestä. Tuommoista, että jossain vaiheessa laitetaan häkki. Niin jo. Se on kumminkin niin semmoinen räiskyvä persona. On. Tuo on ihan vaja kysymys. Mutta joo, mielenkiintoista nähdä. Mutta jos se nyt niin kuin tuomitaan molemmat, niin sittenhän tämä on niin kuin it's over hänen kohdalla. Niin, no vähän riippuu. No joo, on. Siis on. Sanotaan, että jos ei se voi enää mihinkään pärstänsä näyttää. No sanotaan, että se on molemmat, tietysti vähän riippuu tuomioista. Niin. Jos sillä annetaan kuukausia tai vuosi, kaksi, niin eihän se nyt loppupeleissä ole niin paha. Siis, mutta on ne niinku syyt, mitkä noi, niinku, mistä ei ole tuomittu, niin se niinku rikkoo vähän semmoisia, siinä niinku läikkyy kattilasta vähän yli noin. Läikkyy, mutta se on vaan semmoinen, niinku, se on semmoinen räiskyvä. Myös tuntuu, että se on vähän semmoinen henkilö, että kaikki julkisuus on hänelle hyvä. Se on vähän sen tyylinen. Niin. En mä tiedä, ostaako tostakin se pääsee kävelemään raudottuna, niin sehän näyttää ihan hyvältä. Niin, ja sitten kun se on ollut, nimi on ollut taas jokaisen maan uutisessa. Niin jo. Nimi on vakaa. Kaikki tietää enemmän. Mutta tietysti sanotaan, että jos saa kun tuomme vaikka kympin, niin että jos se 10 vuoden päästä tulee vapauteen, niin ei sitä enää hirveän moni muistele. Ei niin. Mutta mieti, kun moni toivoo. Hänellä on aika paljon vihaa. On. Mutta on sillä varmasti niin kuin fanejakin on. Joo. Ei ole hyvä homma. Ei. No ei oikeasti, mutta ei onneksi minun elämään vaikuttaa. Ei minun. Mutta on siellä aika isot saappat, sanotaan näin. Silloin. Siinä olisi kyllä meikäläisen pääkoppa ikäkään. Ei. Päivääkään varmaan. Ei. Tietysti se on. Joo. Se on elämä. Se on tottunut siihen. Mutta on se riski sä ottanut kyllä sitten tosko. On joo, se tietysti niin kuin, jostain pitää nostaa hattua. On, se menestynyt. On siis on. Niinku hirveä omaisuudet tehnyt. Joo, ei voi olla tyhmä. Eikä se ole tyhmä. Ei, siis ei. Sehän on tosi fiksu ja niinku, hyvä puhumaan. Ja. Sehän kaikki tietää. Kyllä. Ei voi kaikkea ottaa. Mutta en ole mikään fani sanotaan. En miekään. Ihan siis kunhan viihyttää väliin. Niin, ja sitten minun naurattaa ne sen. Letkautukset. Niin. No ja. Niin, läppiä väliin. Kyllä. Joo. Mitäs urheilupuoli näyttänyt tässä viimeisen parin viikon ajan? Katoitko muuten noita alle parikymppistä kissoa? Me katsoin ihan muutama pelin. Katoitko sen Kanada USA? No, sitä me en kattonut. Se oli ihan sairas peli. Joo. Me katsoin muutama Suomen peli. Sanotaan, että Suomi-Ruotsin. Se oli ainut peli, mikä me katsoin ihan kokonaan. No, joo. Se oli hyvä peli. Siinä tapahtui paljon. Mm. Se oli myös hyvä jääkiekko peli. Joo, me katsoin sinne yöllä silloin sen Kanada USA. Ja. Siis ihan sairasta. Siis se onkin pari erää. Siis peli oli pelattu varmaan toista erää kuin 10 minuuttia, niin siinä oli molemmille joku 30 laukausta. Mutta se aina niin kuin junnukisessa hirveä vauhtia, ei ole aina ihan järkeäkään. Mutta on aika hevosia kyllä. Parrat kasvaa. Eikä mitään semmoisia häiveniä vaan täällä, vaan ihan kunnon semmoinen niin kuin 30 itse parrata. Kyllä. Hevosia. Mm. Pari metrisiä vittu. Karmeet sikoo. No vähän näyttäisi siltä, että jollakin on käynnistellyt. Kyllä. Mutta joo, ihan hyvät kisat oli. Vähän harmi Suomen puolesta kyllä. Oli niinku, tuo on vain raakuus näkyy taas tuossa. No se Suomi-Ruotsi peli. Eikö se ollut Suomi kuitenkin niinku, vähän pinnalla siinä? Oli. Sehän oli ensimmäinen erä. Suomihan oli ylivoimainen. Niin oli. Ihan ylivoimainen. Sitten tuli semmoinen ihan tyhjästä se maali ja näin. Ja sitten Ruotsi lähti viemään. Mut kyllä on tuommoiset, sanotaan just yhdestä poikki. Mm. Ja sitten tuommoiset kisat, niin kuin jotkut voi sanoa, että et ansainnut mitään. Niin. Et se on vaan yhdestä poikki, se on raakaa. Se on niin raakaa. Se on ihan niin kuin jalkapallossa, no tai MM-kisat tai, kun tulee se yhdestä poikki, niin se on raakaa touhu. Siinä on häviöjä voittaja. Nyt kävi näin. Mm. No aika hyvin korostu tuossa futiiksessa. Se oli kyllä, oliko parhaimmat kisat nyt hetki? No, on aina vaikea sanoa 4 vuoden välein, mutta niin. Oli kyllä hyvät kisat. No sanotaan näin, että mitä itse olen seurannut MM-kisoja. Ja ensimmäiset MM-kisat, mitä me olen kattonut silleen oikeasti, että me olen elämästä tajunnut jotain, niin oli 2010. Mm.
2010, niin sitten vertaa 2010, 14, 18 ja 22, niin kyllä nyt oli aika tota, nyt oli, kyllä me tykkäsin. Joo. Kyllä me tykkäsin, tai varsinkin finaalipeliin, niin sanotaan, että varmaan no, top 3 futismatsi, mitä olen ikinä nähnyt. Ja siis ihan uskomatonta. Niin kuin trauma, se oli ihan sairasta. Niin oli. Että ei voi enempää, enempää tapahtua. Ei, sanotaan, että varmaan paras futispeli, mitä ikinä nähnyt. Et, siis ihan hullu. Mm. Se oli ihan sairasta. Miten hän lähtee Connor Bedard? Onko valmis NHL? En mieti. Tiedätkö se pikko ees Kanada, joka voitti pistepörs. Teki varmaan hirveät tehot. Joo, ihan siis jotkut ennätykset, missä joo. En mieti rikkoiko se mitään ennätystä, mutta siis semmoinen pieni väkkärä. Ja kyllä se niinku hehkutettiin johon kisoa. Ja tota. Mutta se teki miekin näe sitä niinku samanlaista. Onhan se niinku toi pisteiden tahos niinku näyttää, että se on niinku seuraava joku että Matthews, McDavid malli ja McKinnon. Niin. Mutta se on vähän pieni. Me on vähän sitä mieltä, että sille ei ihan riitä vielä. Niin, ja sitten miettii noita isoja nimiä, mitkä siellä sanoit, niin kyllähän ne on aika ne on isoja kavereita. Niin, sitten siis isoja. Isoja, että en just sanota pienemmät, niin onhan siellä pieniäkin. Mutta näyttää vähän raakileet vielä. Niin, tuohan se tietysti vielä. Niin, häkkihän sillä on päässyt. Niin, onhan se. Niin, mut joo, mutta ei se mikään McDavid ole kyllä seuraava. No nyt ei, on katsottu parisen peliin. Siis minä katson ihan huvikseen vaan, niin kuin, ei minun. Joo, ei tietenkään. Kato vaan ihan niin kuin sen pelit. Hitto, se on ollut kyllä sairasta nämä vuonna. Joo, kyllä sanotaan joku McDavid, niin kyllä se on just sen tapainen, että se on niinku, sanotaan kerran 10 vuoteen. Niin on. Kerran ehkä enempääkin. Tulee tuommoinen pelaaja. 20 vuotta sanoisiko. No ehkä 15 vuoteen. Noin. Tulee tuommoinen. Mm. Niin ero, niin kuin niin hyvä. Siis semmoinen, että se erottuu. Niin kuin se on kaikki niin hyvin. Niin, NHL on maailman parhaat kaikki, mutta se erotut vielä kaikista parhaista ihan niin kuin hirveällä tavalla. Että se on gappi niihin parhaisiin ihan hirveä. Mm. Niin niitä tulee harvoin, mutta niitä tulee. Vähän niin kuin futiksessa, niitä vaan tulee välillä. Niin. Kerran 10 vuoteen tulee joku semmoinen ihan super, tietysti, niin kuin, että kaikki, sillä saa kaikki näyttää huonoa. Onko tämä nyt niin kuin Haaland-mappe on niin kuin seuraava Ronaldo ja Messi? No sanotaan ainakin mappe. Kyllä mappe on. Niin, nyt ainakin. Joo, totta kai Haaland on tehnyt hulluja, sairaita tehoja, mutta niin, ei se vielä ole siellä. Mutta kyllä minä sanon, kyllä mappe, niin kyllä se on semmoinen niin kuin kerran 10 vuoteen. Tulee tuommoinen. Mm. Siis, ihan niinku, siis ihan sairasta. Täyttääkö Ronaldo saappaat? No kyllä minä uskon. Niin. Kyllä minä uskon. Et jossain vaiheessa sitä mietti silleen, että Ronaldo ja Messi kun lähtee pois, niin ei kukaan enää voi niinku mätsätä. Mutta kyllä tilanne on muuttunut. Kyllä niitä uusia vaan aina tulee. Tulee. Kyllä niitä uusia tulee, niin jossain vaiheessa tulee parempi kuin niinku vanhat. Mm. Kyllä minä uskon, kun Kylian sille annetaan sanotaan 10 vuotta. Miksei voisi olla? Niin. Samassa keskustelussa herroja kanssa. Että mietit, kaveri 23 se on, niin oli aika lähellä voittaa toista MM-kisat. Niin, niin lähellä kuin voi olla. Varmaan voi voittaa. Ja finaalishattu. Anto kaikki. Hattu finaalissa. Minun ikinä nyt tuommoista. Siis niin, tuommoisia tulee siellä niin, täällä. Tulee. Varsinkin tämmöisissä joukkuelajeissa. Varsinkin joukkuelajeissa. Tietysti yksilölajit, joo, no, kyllä sielläkin tulee välillä ylivoimaisia. Tulee. Aivan ylivoimaisia, mutta ei niin useasti, ei niin paljon. Mm. Ei niin paljon. Miltä UFC näyttää, ei ole nyt pari viikkoa vielä, millä se oli 15 päivää, viikon päästä, seuraava kortti. Eikö tässä joku kuukauden tauko melkein ollut? Joo, tässä oli jo, kyllä. Mutta kyllä me otan ensi vuottakin, tai niin kuin tätä vuotta just iso matse. Totta kai. Ja tässä on semmoisia, ketä voisi nyt ottaa. No kyllä se kuuluu, että John Jones 2023 on se päivittänytkin, että se niin nähtäisi. Mutta ketä sinä haluat nähdä? 23. Tänä vuonna. Sanotaan, että no, kyllä se vaan on nämä isot nimet. Ei sitten pääse mihinkään. Kyllä se on, Mac Jesus. Kyllä se on John Bones Jones. Kyllä se on siellä aika käre sitä listaa. Mm. Ja sitten tietysti, kun Conor McGregor, joo, totta kai. Mutta sitten jos miettii jotain muuta. Kyllä me haluamme nähdä, että Islam ottaisi mahdollisimman monta matsia. Sanotaan 3 matsia. Mm. 3 matsia olisi aika hyvä. Käveleekö se Volkanovski yli? Minä uskon siihen. Minä uskon, että sillä Volkanovskilla sillä ei vaan niinku, pystyhän tosi hyvä, mutta niinku koko ei riitä. Niinkö? Joo, meidän niinku, ei. Joo. En, kyllä. Islam pitää nähdä. Islam, mitäs muuta semmoisia niinku, tosi mielenkiintoisia? Niinku, eikö tuolla ole vähän tuo Henrisen hudottaisi tästä Sterlingiin? Se voisi olla ihan
Se olisi, se olisi mielenkiintoinen, mutta sekin, että sillä, se huudolla sitä taukoa ollut ja näin, mutta joo, mielenkiintoinen. Mm. Sitten miettii, että oikeasti ketä silleen niin kuin, vittu, että oikeasti haluaa. Tai mitä matseja haluaa nähdä? Mitä matseja, niin. En tiedä, minulla on ehkä jopa UFC ulkopuolella. Oh, joo. En tiedä. Ehkä UFC ulkopuolella, en tiedä. Onko UFCs nyt just semmoista match-up, minkä tekisi mielinä. Totta kai kyllä nyt kun alkaa miettimään, niin tuon. No, nythän me tulee ainakin tosi hyvä matsi, on se Sandhagen, sitten on Marlon Vera, siinä on kova matsi. No sitten on Islam Volkanov, milloin se on? Onko se joskus helmikuussa? Taitaa olla helmikuussa, joo. No se on aika kovaa. Ja nyt kun alkoi miettiä, niin kyllähän me haluamme, että Chimaev ottaa mahdollisimman monta matsi. Kyllä se on semmoinen, mitä me ootan. Niin onko nyt ollut, tämähän nyt on taas näytetty, että annetaan mediaa, että ei ole kulma kukaan, ei ole vastustaja löytynyt, en tiedä. Spekulointihan se on. Kyllä mutta niitä äijää sille löytyy. Kyllä me uskoo, että löytyy, mutta kyllä me sanoo, että on se sen verran vaarallinen, että emme usko, että kukaan mielellä ottaa sen kanssa. Niin. Et, tota, mutta joo, Chimaev on kyllä semmoinen. Colby Covington. No Colby Covington, me toivot, että se niinku hakattaisi. Niinkö? Joo, me toivot, että se hakattaisi. Chimaev voisi ottaa sen kanssa kuristaisi. Niinkö? Kyllä. Mutta silloin olisi hyvä matsi. Sanotaanko, niin. Miettii jotain Burns ja Chimaev matsia, niin kyllä ne kolme erää sen kanssa, että roikkuu. Joo. No, että joku Colby jaksaa 5 kierrää. Jaksaa helposti, tai ne on helposti, se on hyvä kondissa siinä, mutta sanotaan, että kyllä se Covington kun ottaa, niin kyllä me se matsi katon. Joo, heitit on lavit, niin kaikki kattoo Covingtonin. Ihan sama, ketä vastaa se on. Mm. Ihan sama, kuka siellä. Ja siis me haluamme nähdä tuossa mediamylly, mitä joku Hamza totta, ei se English ole ihan vielä niin on point. Jotain joku Covington antaa aika paljon, tietysti, miten se sitten käsittelee ton, jos siinä tulee joku semmoinen, ja totta kai tulee, koska Colbyhan semmoinen, että se ottaa kyllä median niin mukaan siihen matsiin. Niin. Kyllä. Miten sitten Chimaev kestää toi. Mutta itsehän se siellä vittu huutelee aina. Niin, kyllä. Sehän on itse avannut suusa, niin ehkä joku Colby saattaa tulla aika rumaakin teksti. No, kyllä se on just UFC, kun jotenkin miettii näitä vuosia, niin kyllä se tuntuu, että vuosivuodet kovenee ja kovenee. Koveneehan se. Parempi matse, kaikki menee isommaksi, kansainvälisemmäksi, kyllä se vaan hirveän, niin kuin on. Just MMA puhutaan yleensäkin, niin kyllä se on niin liidossa kuin voi mikään siis olla, mikä toi, laji. Joo, meikä toi toissa ilta, meikä toi BJ Penn vastaa GSP, ne molemmat, ja taisi ollut Roganin niissä podcasteissa, niin se ihan mielenkiinnosti, että katsoin ne matsin, niin nämähän on niin kuin ihan superstaraat ollut siihen aikaan. Niin. Ei se ihan samalta näytä kyllä kuin tänä päivänä. Ei varmasti. Ei se näytä. Ei varmasti. Että kyllä se vaan hitto kehittyy. Samaa tuossa lätkässäkin mietin, että miten hyvin pelaa niin kuin nuo parikymppiset. Että se on niin, vitun hyvin ne pelaa. Että silloin kun itse on pelannut lätkää, niin ei niin kuin, se on hitto valovuodet, tietysti jälleen. Lätkä kaikki kehittyy. Sitten se on jännä nähdä tuossa vapaarissa, että miten se voi kehittyä noin paljon. Niin, ja ihan hirveä ero joku niin kuin 10 vuotta sitten. 10 vuotta, mietin 20 vuotta. No niin. Hitto ne on hyviä, kun niillä on ne vittu giit päällä, ja tietysti hakkaa vittu paljaan nyrkille. Mm, kyllä, puskee. Mm. Et joku vapaaotteluksi on, niin se on vielä niin tuore laji. Niin kuin nyt aika tulee niitä vapaaottelijoita ihan. Kyllä. Aloittanut lajin ihan vaan vapaaottelun. Niin. Joo, kyllä minä sanon seuraat 5 vai 10 vuotta, niin tulee niinku laji nousemaan ja sitten niinku ottele teknisesti ja kaikki muutenkin kehittymään ihan hullulla tavalla. Joo. Sen eron niin näkee, jos sanotaan 10 vuotta takaperi. Kyllä sen näkee aikalaan sanotaan 5 vuotta. Niin näkee. Siinä sen näkee, mutta sanoin 10 vuotta on hyvä mittari, siinä se oikeasti näkee, kun joku laji kehittyy. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. On ollut. Joo, tietysti sanotaan, että nyrkkeilumaailmassa, jos miettii tuommoisia 23 match-upia, siellä on myös mielenkiintoista. Siellä on mielenkiintoista. Mikä siellä ottaa nyt se Ryan Garcia, eikö se ottaa sitä, mikä se on se tank? Joo, tankki, Gervonta Davis. Joo, Gervonta. Sehän otti viime vuonna matsin. Niin, otteko se voittanut? Joo, voitti, se oli ihan ylivoimainen. Joo, milloin se on se Garcia-matsi? En tiedä, siihen on lyöty päivämäärä. Niin on, niin on. Se, olisiko se nyt alkuvuonna? Alkuvuonna, mutta tankki vastaa Garcia, se on kyllä mielenkiintoinen matsi. Ja sitten kyllä se, mikä minua kiinnostaa, niin tietysti, tai varmaan moni muutakin isot kaverit, kyllä. Sanotaan Tyson Fury ja laitetaan Usukki siihen, niin siinä on kyllä kova matsi. Nähdäänkö myös tänä vuonna? No kyllä me uskon. Kyllä me uskon, että me nähdään se. Siitä minulle mitään epäselvyyttä, mutta ai mitä? Ei ole epäselvyyttä. Eikö se ole Usukille? ei riitä. Ei. Ei riitä. Nyt puhutaan koko erosta ja muutenkin. Ei tule riittämään. Mm. Siitä me on aika niin varma kuin voi ihminen varma olla. Mm. Mutta ainahan on.
Joo, silloin sydäntä sille on, mutta ainahan on niinku, kaikki mahdollisuudet. On. Ja mielenkiintoinen matsi. Mutta kyllä me sanoit, että joku, sanotaan Ruissi ja Joshua, jos tulisi uudestaan. Sekin on sen kovaa. Se olisi kovaa. Ruissi on oikeasti ihan hyvässä nostessa. Niin, ja nyt se on tehnyt vähän tiputtunut painoa. Kyllä. Ja tiedätkö, se näyttää semmoista sporttisemmalta. Kyllä, ja sitten varsinkin siihen heittää tämän Wilderin, niin no joo, silloin vasta yksi matsi, tuo Helenius-matsi, nyt kun se ottaa vielä ehkä yhden alle, voittaa, ja sit, mitä sitten tapahtuu. Ja kyllä sen heavyweight, niin kyllä ne vaan kiinnostaa. Mites MMA-puolen heavyweight? Muuta kuin nyt John Jones. John Jones, Ngannou, mitäs muuta? No sitten on tietysti tämä, ei minun siinä hirveästi kiinnostaa oikeastaan. Niin, mikä se ruski, mikä otti viimeksi taituivassa? Se ihan hirveä kokoinen venäläinen ukko. Se Pavlovic, ei. Onko se joku, mikä, joku tommonen se on? Niin. Se oli just se. Ei, tarkoitatko sitä partasuutta? Ei. Hei, kun partasuotti tämän vituu. Me on ihan sekaisin, ei se ole heavyweightissa, vaan se on light heavyweightissa. Kuka on partasuu? Me otti sen Polakin kanssa. Polispoveri kanssa otti sen. Blahovic. Niin. Partasuu. No se, kun katti viimeksi Dagestanin kaveri. Makomet, Ankalaev. Just. Joo. Tee, se on heavy. Ai niin, siinähän oli se matsi, mikä oli vähän, sehän meni sillä Ankalaevilla. No minun mielestä. Eikö sanoa se Pavlitski, mikä se on se Polispower? Blahovic. Blahovic, niin sehän, eikö se sanonut siinä matsin jälkeen, että joo, että I don't know, ja antoi sen, että se olisi voittanut. Joo, sano. Se oli vähän kyseenalainen. Niin, sinulla oli se Paddy Pimble. Oli, mutta sehän on enemmän kyseenalainen. Se sai kyllä turpaa se Paddy. Me katsoin uudestaan sen Paddy Pimbletin matsin, sehän oli enemmän kyseenalainen. No, oli. Mutta onko siellä ollut, mutta olihan se siis se bisnekselle parempi, että Paddy voitti taas. Totta kai, mutta ei kyllä. Ei kyllä riittänyt. Eikä se kanta sen toppuriakaan ihan hirveästi huvella. Niin. Mihin sanoo, että se ei ole hyvä etto sille pädille sen kautta. Mietin se toppuria. Milloin se otti Keitsi? 2018. Vittu, se on hyvä. Se on, sanotaan se... Ei sen kannata sen kautta. Se on aika tota... Se on aika se ilkeä ukko. Se on semmoinen tappaja. Ilkeä. Ja just se pitäisi nostaa painoluokkaa, että se on ainut semmoinen miinus. Se on vaarallinen. Se on tosi vaarallinen. Ilkeä ei. On tosi vaarallinen, että tota... Nyt kuuntelin viimeisen Joe Rogan podcastin, sehän puhui, että Pimpletista just, että se hävisi sen. Ali Rogan sanoi? Joo. Se hävisi sen pystyttäen niin kuin hänen mielestä. Mutta tota. Hitto, mitä tuo Paddy Pimpletkin niin käy sisällään meidän niin keskusteluun? Että onhan hän niin valokeilas nyt, ja vittu, hänellä on ihan jäätävää niin ihmisjoukko takana, ja, tai seuraa heitit orlavit. Niin, siis se mietit tälleen nyt himas yksinään, että vittu, voitiks mies? Ei se tiedä, kyllä se tietää itsekin, että se on hävinnyt. No, ei sitä tiedä. Tai sitten voiko hän olla vaan sitten silleen ihan pokerina, että hän kantaa sitä voittoa, vittu, ihan voittaa. Vai kantaako hän sitä silleen, että... Mutta se oli kyllä heti sen matsin jälkeen silleen, että joo, hän voitti kaikki erää. Kyllä, jep, just tää tullaan siihen, että kyllä me niinku... Pädipi on tietysti sekin on semmoinen räiskuva persoon, mutta kyllä me uskon, että hän on oikeasti sitä mieltä, että... Hän voittaa vyön. Ja oikeasti. Ja niitä katsoin haastatteluissa se itsevarmuus ja semmoinen, että se ei ole showta, se puhuu. Että joo, tämä on itsevarmaa näin ja näin. Niin kyllä me uskon, että se voi olla hyvinkin silmiin fiiliksi, että se voitti sen. Ja hän niin kuin pistä. Jep. Mutta silleen se pitääkin olla. No sillähän se pitääkin olla, totta kai. Niin. Totta kai. Mutta... En tiedä. Milloinhan se, nouseeko hänen nyt panokset? Toivottavasti. Ne nouseekin varmasti. Toivottavasti. Mutta tosta seuraavaan, että ei nyt sitä topuuria sille syötä. Ei tietenkään. Ei nyt mitään top 10. Ei ole mitenkään ränkeistä. Ei, mutta sanotaan, että joku 15. Se olisi mielenkiintoista. Katsotaan Derrick Lewis jotain. Tiedätkö sen? Ai, se on laihtunut. Juu. Miekin katsoin. Painunut lenkkiä. Juu. Se on hyvä homma. Niin jo. Ja kun näin se, just kun se oli siellä lenkillä, näet selkeästi, että on laihtunut. Se on siis semmoinen, se on ollut, me on tykännyt siitä, mutta se on ollut semmoinen, niin kuin on miettinyt, vittu, kun se saisi oikeasti viimeisen päälle niin kuin itsensä kurjaalaiseksi ja tolleen. Se on oikeasti vaarallinen kanssa. No, kato se Cannonier. Niin. Sehän on joku heavyweightien. Eikö se ollut semmoinen pönäkkä? Joo. Juu. Vittu, missä lihassa se on. Juu. Nyt. On kyllä joku pillerkin syöty. On, vähän sen näköinen, mutta... Tänään mä oon se kunnossa.
Tai ihan niin hirveä. Mutta se on tehnyt varmaan se, se vaikuttaa se kannonen semmoiselta, tiedätkö, se oma elämä semmoiselta ninjalta, että se, tiedätkö, se tekee kaikkea niin mediohommaa ja vähän samanlaisia kuin se Jiri Prohatska. Niin joo. Sillä on jotakin, tiedätkö, se syönyt kiviä. Joku sienen ja tiedätkö. Kivi ja hiero. Hiero. Kivi, ai niin kuin tuo vittu Oliveira. Eikö sillä ole niitä? Joo, tai on. Taikakiviä. Joku tommoinen, että se on joku semmoinen diippi yhteys tommoiseen taistelulajeihin. Joo, joo, kyllä, kyllä. Että se näyttää jotain niitä semmoisia ninja-juttuja. Milloinhan se ottaa se Prohatska? Mikä sille meni siis viimeksi? Sillähän meni... Polvipaskaksi. Ei, kun vitu, siinä rakiiksilla meni. Rakiiksilla meni. Joo, meni olkapää sillä. Joo. Totta, Jirillä. Mut ketkäs nyt ottaa toi Glover Teixeira ja eikö se ota nyt se... Oota, setkone. Ottaako se Jiri nyt sen? Ei ota. Se sovitti se matsi. Ennes vittu muista. Brasiliassa se otetaan. Ennes muista suoraan. Ei ole, se Brots, hän on pidempään pois. Okay. Tänään vaihti sanoi, niin, mutta sä sanoit, että antaa vyö. Niin, se antaa vyö pois, ja tänään vaihti sanoi, että se on pahin olkapää totta, loukkaantunut, mitä hän ikinä nähnyt. Ai jaa, joo, että se on revennyt jotenkin. Joo, että se meni paskat, mutta en muista, ketä se ottaa se. Mutta siinä Sandhagen ja Marlon, sitä me oota, siinä on high level vapaa-ottelu, semmoista pirskahtelevaa, sähkyvää, se on ihan pystymatsi. Sehän nyt on ihan kyllä päiväisellä, mutta sitten niitä katoa voittaja. Myötä. Eikö O'Malley? O'Malley. Ai se antaa sitä O'Malley sille voittajalle. Joo, niitä voittaa ottaa O'Malley. Mutta minä toivon, että sitoo voittaa sen. Koska ja sitten niiden voittaja vyö. Niitä on joko tapauksessa Marlon Vera ja O'Malley pitää ottaa kyllä revanssi. Joo, pitää totta kai. Koska se jää vähän silleen kysymysmerkki. Niin. Ja se on hito hyvä. Minä tykkäsin Marlosta. Niin niitä pitää ottaa revanssia sitten vyö. Me sanoo, että kohan ne saa vyö siltä yhdeltä pois. Niin. Keltä? No kenellä se nyt on? Sterlingiltä vittu. Aa, niin Sterling, vyö. Niin. Se on siis niin raskas. Se on siis, meillä on niin semmoista mestareja ollut, ketä oikeasti vittu ei jaksa yhtä. Ei, ja sitten musta siinä vaiheessa, kun se toi sille Peter Janinen, niin jotakin vittu kirjoja sinne viime matsiin, että joku 10 rules. For ei. MMA tai joku paska, tietysti. Siis se on niin raskas. se on, kohan se on. Siis se Sehudakin on raskas, mutta se voisi oikeasti ottaa siltä se joo, vois, kyllä se on raskas kaveri. Mitäs ne on käynyt nuo Usman ja tämä Keitsikin? Nähän käynyt tuo vittu Kadurovika jossain paukuttelemassa. Niin, me kuulin. Ette olisi joku maksettu homma. Niin, me kuulin. Kuulitko, että olisi maksettukin? Sitä me en tiedä, mutta me kuulin siis Rougan, niin vaan selitti. Aa. Ja Rougan selitti, että just Keitsiä. Ne oli ollut jossain Kadurovi synttäreillä vai missä vitussa ne oli. Ei ole hyvä homma. Niin. Mutta tuohon kuuluu tuohon talliin. Minusta tuntuu, että se joku Ali, mikä Abdelraziki. Abdelaziz. Ja sehän on Ali sen Kadurovikikkaa varmaan jossakin ihan läheisessä yhteydessä. Varmaan joo. Se on tietysti varmaan joo, että kunhan siinä paljon ottelijoita sieltä. Niin. Mutta on se, sanotaan... Eikö se tuossa Kadurovi poikikin ottanut matsin? Niin, joo. Onko jotain teatteri? Sanotaan, että ihan sama kukaan Kadurovika, että jos sulla on jotain yhteistä, niin ei ole hyvää juttu. Ei, minun silmissä. Ei ole tänä päivänä. Ei ole hyvää juttu. Rikkoo vähän arvoja. Niin, ja ei ole hyvää juttu, että jos vähänkin perehtyy asiaan. Että jos vaikka sanotaan, että Google laittaa herran nimeä, katsoo Wikipedia sivuun, niin siitä saa aika hyvän käsityksen. Mitä kannattaa? Minkälainen ihminen on kyseessä. Ei se. Oletko lukenut Venäjän uutisia? Ei. Et ole seurannut? En ole seurannut. Eikä nämä eri. Tai no joo, onhan meidän nyt jonkun verran lukenut. Tai väkisinhän niitä tulee luettua niin, iltalehteen, niin. Mutta en ole tutkinut, sanotaan näin. Ja tietysti se, mikä on itteni jäänyt mieleen tai iskenyt silmään se, että jonkun verran uutisoitu nyt, että tuli uusi mobilisaatio. Niin, joku 500 000. Ja sehän on tietysti huolestuttavaa. Että huolestuttavaa, että siinkin oli, että olisi Pietarista ja Moskovasta. Että se on tietysti huolestuttavaa. Ani lähtee äijät. Niin, se on tosi huolestuttavaa, mutta ei nyt. Ainahan ne kirjoittaa. Niin, kirjoittaa. Mutta sitten taas tuommoinen, että onko se ihan täysin poissuljettu? Ei todellakaan. Ei voi tapahtua yhdessä. Niin voi. Tulee se päätös, niin sitten, no, mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Joo, mä oon kuullut jonkun verran sitä puheenaihe-podcasti. Okei, okay, en ole ikinä kuullut. Siinä on semmoinen blondi jätkä ja okay. Pitki tukkanen, se on se toinen jätkä. Ne pitää semmoisia, siinä käy just kaikki tiedustelijoita ja sitten käy poliiseita ja sitten siellä käy semmoisia... Kaksoisagentteja. Niin, sitten siellä käy kaikki semmoisia ihan niinku, no puheen, mitkä on tänä päivän puheenaiheena, niin niitä
kuljetaan siellä semmoisia tunnin kahden pätkiin. No ihan hyvin. Okay. Ei se mitään semmoista jerryä ihan hirveästi heitellä, mutta asia puhuu. Siellä puhutaan niinku ihan asiaa. Onko jäykkää? No ehkä vähän. No mutta on ne jäykät aiheetkin. Niin, jäykät aiheetkin, no, no. Sit, ei siellä paljon, mutta siellä käy kaikki ne toverit ja ne, okay, se Martti J. Kari, ei nekin käynyt siellä, mutta okay. Kaikki tommosia. Mielenkiintoista. Joo, sitten on, se on se FutuCast, sekin on yksi ihan hyvä. Se on vähän samanlainen. Välillä ollaan semmoisia, mistä mieltä ei ole mitään. Pitääkö tässä tuoda joku podcast sille, mitä olen kuunnellut viime aikoina? Mitä sä oot kuunnellut? Tai mitä sä oot kattonut? Onko mitään leffoja tai mitä suositella? En ole oikein kattonut mitään leffoja viime aikoina tai semmoisia sarjojakaan. Sanotaan, että jos miettii podcasteja, tuli jonkun verran kuunneltu enemmän kuin normaalisti. Tämä Iltalehellä, niin sillä on se oma, en muista nimeä, mutta jokainen laittaa vaikka Spotify-Iltalehti podcast varmaan tulee, niin tämmöisiä kyttäpodcastia. Se on mielenkiintoista. Me olen kuunnellut kaikki jaksosta. Joo. Siellä on mielenkiintoisia tapauksia Suomesta. Okay. Ja pääasiassa Helsingistä. Sinne tulee vanhoja kyttiä tai nykyisiä kyttiä. Ihan tosi juttuja. Niin se on oikeasti, se on mielenkiintoinen. Sehän oli nyt hirveästi nostessa, että se voittaa joku vuoden podcasti. Silleen, no joo, no vittu Iltalehti, että siellä on vähän erilaiset noin markkinointihommat. No. Että se näkyvyys on ehkä vähän eri tavalla helpommin saa, mutta on tosi mielenkiintoisia. Joo. Ja hyvin tehty. Se on, sitä me on kuunnellut nyt. Joo, kyllähän toi crime kaikki kiinnostaa. Se on, joo, kyllä. Miten se on ottanut noin paljon jalasia kaikessa? En tiedä. Kaidella puolella elää, niin kyllä se nyt kiinnostaa. Ehkä siinä on sekin, että se kuuntelijaryhmä, tai ketkä kuuntelija on niin laaja. Ja True Crime, mistä ketkä eniten kuuntelee, niin naiset. Niin jo. Nehän on ihan hullu. Niin jo. Siis kuuntelee noita True Crime-juttuja. Ehkä siinä on se. Joo. Ei ole mitään leffoa kattonut. Minä en oikein sanonut mitään sarjakin. Minä yrittänyt etsiä jonkun semmoisen kiinnostava sarja, mitä voisi nyt kalottaa. Niin. En tiedä oikein, mikä se voisi olla. No siis yksi päivä just se, no eilen vai toisessa päivä, siellä oli Netflixin ja Viaplay. Silleen, mitä vittua. Ei löydy. Ei niin. Näistä maksetaan, vittu. Niin. Siellä on satoja elokuvia sarjoja, niin ei löydy. Ei. Miten? Joo, sitten tekee mieleen ehkä katsoa vaan jotain, minkä on kattonut. No eilen katsoi joku Gladiatori. Meikä toi eilen Jason Bourne toista sitä jonkun kolmat. Silleen ei nähnyt jo 5 kertaa. Joo, eilen joku varmaan puoli tuntia selaili, mitä mie katsoin. Laitat jalkkariin Gladiatoria. Mie katsoin tämän. Mutta se haluaisi katsoa tämä sarja. Tämä löytää joku. Mie katsoin Netflixissä nimen muista, mutta tämmöinen agentti juttu. Tai siis tämmöinen. Se oli vittu, mie kerroin sulle tuon jälkeen. Se oli hyvä. Mikä se nimi on? Se on uusi, mie muista sen nimen. Se on hyvä. Okay. Se on agentti juttu. Sitä vain yksi tuolta kanssa. Se oli hauska. Joo, ei ole mitään semmoista. Ei ole oikein sarjoa nyt. Ei. Eikä leffoakaan löytänyt. Joo, en ole kyllä mitään nyt niin kuin. Ei ole, se väliin tulee semmoisia. Tiedätkö, mikä on ihan ok tuo Koskinen, suomalainen. Onko se vähän joku poliisi? Poliisi juttu. Siinä on tämä, onko se Eero Aho? Se, kuka näyttelee rokkaa siinä uudessa. Tosi hyvä näyttely. Me tykkäsit tosi paljon. Joo, se onko pääpoliisina? Hyvä, tosi hyvä näyttely. Sen me katsoin 2000 kautta nyt, ruudusta. Okay. Onko se vähän samalla kuin Sorjonen? No, ihan täysin sama. Niin. Missä se kuvataan täällä? Se on Tampereella. Katoiko, otin sen ruudun ihan sen takia. Okei. Okay. Joo, ihan hyvä. Siis suomalainen. Niin. Suomalaiseksi, niin oli hyvä, kyllä me tykkäsin. Eikö me olekaan katsomassa Sorjosen elokuvaa silloin? Niin oli. Niin käytti. Ei se ollut niin, onhan se nyt sarja aina paremmin. On sarjan paremmin, on. Pitäisikö se aloittaa se Game of Thrones-projekti nyt tässä? Se on totta. Se on HBO, onko sulla? Ei ole, kyllä se voisi ottaa, mutta se on niin kuin se. Mä mietin, mihin me säästelee sitä. Eikä se ole ihan pakoille. Minusta nyt se, joka tot sitä pari tuon kautta, sitten se on silleen, ei helvetti. Sitten se, joka tot sitä, se, joka tot sen jossain kuukaudessa läpi. Silloin just marraskuussa, kun meillä oli se korona. Me oli viikon kotona, oikeasti viikon kotona. Me on pakko käydä nyt busseilla. Niin siinähän, no käy, otetaan ulos. Niin siinähän se miten siihen ootat? No sano vaan. Niin siinähän se olisi ollut täydellistä kattoa. Viikon sisään kotona. Niin mietin, vittu aloitaks me meistä jotenkin. Mutta on se pitkä projekti. On. Onhan me sitten kattonut siis sen, onhan me kattonut sit Game of Thronesista eka tuotantokauden joskus. Ja se on paras. Eikö sanota, että no, tätähän moni on sanonut, että se on lempisarja. Ja se siis uskomattoman suosittu, mutta se, että kun siellä tulee ne lohikärmät. Kun siellä näet, kun ne lohikärmät kuoriutuu siinä vikasjaksossa. Onko se siinä? Niin siinä tulee vähän semmoinen, ei saatana, että tämähän olisi voinut olla ihan semmoinen todellinen. Että miksi tämä on niin kuin veetty tämmöiseen vituun? Miksi on pitänyt vetää tämmöiseen fantasiaan, mutta
ei ole nyt mitään ollut viime aikoina semmoisia sarjoja, mihin olisi ihan uponnut, että tyyliin katot pari jaksoa, sitten olet yhtäkkiä katsonut viikossa pari tuotantokautta, niin ei ollut mitään semmoisia. No tiedätkö, mikä oli? Kävi elokuvissa katsoa uuden Avatarin. Vissiin 3 tuntia 20 minuuttia. Siis niin pitkä elokuva. Olikin, siis en ole ikinä noin pitkää leffaa kattunut. Siis, yli 3 tuntia. Kyllä. Yli 3 tuntia. Leffalippuhinta 24,90. Missä sä kävit kattomassa? Itikse Finken IMAX. 24,90. Siis mieti. Mieti, kun se leffalippu on vähän liikaa. No, ei se ihan vähäkään ole. Mieti, kun se alkaa kohta 3:lle. Ei jumala. Vittu 30 euroa. Mieti. Ei. Ja muuten meikäläinen on käyttänyt Lidlikin tuli vielä. Juu. Ja hyvin on mennyt. On, se on pakollinen, tiedätkö. Oh. Lidliä käyttää 500 ihmistä. Mm. Ihan oikeasti. Me meni yksi päivä Lidliä tällä viikolla. Vittu 2 ruokaa kassiin. 36 vai 37. Joo, 35 saa takaisin. Oli sinne, mitä vittu. Mm. Ne oli ihan valmis sinne, menee 60 euroa. 37 euroa. Oli vittu pakasta ja marja ja lihaa ja sille hetkone. Juu. Et mitä vittu. Joo, me kävi pari päivää osti silleen vähän enemmän, niin katsoi, eilen meni kauppaan 15 euroa. Mm. Syöt 3 päivää. Niin. Silleen vittu. Ja kyllä se on. Joo. Kyllä se on. Ja ihan vittu hyvä. Joo, on. Ja kyllä se Lidli on. Erittäin helppo säästä. Näinä aikoina se on pakollinen. Mm. Näin pakollinen. Kuulostaa. Joo. Ihan kuin myös joku vittu Jeesus, mutta tota. Niin, erittäin kuolemaa aikaa. Joo, ei, mutta siis säästö on iso. On. Ainut vituuttaa ne jonot. Kassajonot Lidlissä. Aina eikö sinulla itse palvelukassa? On, mutta emme ensi jaksa siinä mennä. Niin. Yksi tai 2 kassaa aina auki. Niin, ja vitulliset jonot. Niin jo. Aina 2 kassaa maksaa auki. Joo, kyllä. Se on aina miinus. Ei ole mitään pirkkoja. Ei ole mitään. Tinderihän on ollut. Joo. Sehän on ollut nyt, kauan nyt on ollut 3 viikkoa, 2 viikkoa. Niin. Meinasin sanoa, että Tinder on ihan paska, mutta sitten se ei ajatakaan olla ihan paska. Sanotaan näin, kun me poistin silloin viimeksi, että Tinderistä oli silleen, että joo, että me en varmaan tee varkka vuote. Silleen, ettei se lähtenyt, tiedätkö? Mm. Sitten kun se on ilman sitä Tinderiä, niin sitten se ei lähde ainakaan. Ei, kyllä, ei se vaan, kyllä se vaan nykyaika on. Niin. Vaatasikin, jos ei supliikkimies tuolla ulkomaailmassa, niin ilmaista, kyllä se vaan nykyaika on, se joo, Tinderi. Joo, on. Kyllä se vaan, jos se haluat jonkun. Tietysti, jos olisi Aleksi Mäntykivi, niin sehän on ihan niin. Eri juttu. Siellähän on DM-t paukkuu, niin kattoo joku 20 lukematonta. Sitten siellä on, sit kun siellä on se, tietysti, siinä on 3 eri kohtaa, yleinen ja siellä, niin siellä on vittu. Mimmit lähettelee kuvia ja alaa päästää joka puolelta. Äijät laittaa kans jotain. Joo, oispa päivän Aleksi. mutta sitähän minä tuon, että sanotaan, että jos sinulla on Instagram. Mm. Minulla oli Instagram, jolla oli varmaan 100 seuraajaa. Niin ei sinne tuntemattomia tuu. Ei ne tuu sinne. Ei, vitu. Että sitten tietysti eri asia, että jos sulla on enemmän siellä trafiikkiä ja näin, niin sitten voi tullakin jotain. Joo, ei sinne mitään tuu. Joo, kyllä. Joo, milloin me tehdään seuraava jakso? Olisiko me pitäisikö me helmikuun puolella. Pitäisikö me sanoa sille poliisisedälle, että tulee se seuraava jakso? Eiköhän onnistu. Olihan nytkin sanoa, että käy, niin. Minulla on pitkä lista kysymyksiä. Niin. Se olisi tosi mielenkiintoista, varsinkin kun nyt minä kuunnostan Kyttä-podcastia parikymmentä. Niin nyt sinulla on oikein tietäjä tässä. Joo, siis miehet, minä olen äskeneessä. Niin. Minä tiedän ne jutut ja. Joo. Mutta ei olisi tosi mielenkiintoinen. Niin jo, niin jo. Olisi tosi mielenkiintoinen, että minulla on paljon kysymyksiä. Saattaa olla tyhmiäkin, mutta loppupeleissä. Semmoisia, minulla onkin semmoisia yleisiä kysymyksiä, mitä varmaan kysyisi aika moni muukin. Tami haluu vastauksen moni muukin. Mm. Ja nythän tietysti mielenkiintoinen on, sitä ei oikein voi yhdistää, mutta nyt on ollut nämä vartijahommat. Niin, nyt haluaa niin, ja jotakin asiakkaat on retuutettu. Niin, vai? Ja se eilähän oli kuollut. Ai niin. Se on se viimeisiä, että isosomenassa. Niin. Elää helvetti. Joo. Miten se kuolee? No, se on just, siellä on naishenkilö, että se on poistettu tuosta kaupasta liikkeestä, ja sitten siinä oli 5 vartijaa, ja ne on laittanut maahan se ja rautoihin. Mm. Ja sitten se on ollut yhtäkkiä eloton. Mitä he? Sitten siltä on alkanut ohi kulkenut jotain, että sai rahoitajia. Mm. Tämmöisiä ammatikseen noita hoitajia, niin sitten on alkanut elvyttää. Mm. Sitten sinne
Sitten siellä on ollut defa tuotu paikalle, ei ole lähtenyt henkiä. Me just luet, 40 minuuttia elvytti. Joo. Se on aika pitkä elvytys. Mutta nehän elvyttää sitä niin pitkään, niin kuin lääkäri sanoi. Joo, niin jo. Siitähän oli tullut tietysti ensiapu ja näin. Mm. Sitten ne oli todennut kuolleeksi. Nyt tänäänhän just tuli, että poliisi epäilee, en muista oliko se vartijaa vai vartioita, just tutki. Niin. Taposta. Tai miten, mikä nyt on se oikea termi. Niin. Aika kova homma. Joo. Kovaa hommaa. Miten eikö ne vartijat tiedä, eikö nyt jotenkin ohjeistettu, vai onko sitten se, että pittu hihat palaa ja sitten? No se on tietysti siinä se on tietysti tässä pelkkä spekulointi, että mikä se tilanne oikeasti ollut. Niin. Mutta se faktahan on se, että siinä oli yksi naishenkilö ja siinä oli 5 vartia. Niin. Mutta se, että onko se riehunut, niin. Se on raudotettu, että se nyt on ensimmäinen semmoinen merkki, että okei. Niin. Ja on se silleen, että ehkä tämä niinku normaali laikuolaiset kansalaiset syytä, ei ihmisiä raudoteta tai heitetä maahan. Niin, kun se on vaarksi teillä jotain muille. Jotain se on tehnyt. Vaarksi teillä muille. Jotain se on tehnyt. Niin. Ja sitten on varmaan tullut sairaskohtaus. Niin. Mutta tuo siitä härski, että just nykyaikana, kaikki puhutaan näitä kännykkäaikoja, niin siellä on porukka kuvannut. Mm. Ja tietysti tuo kauppakeskuksessa on videokamerat ja muuta, että nyt siellä on miinotettu koko keissi. Tosi mielenkiintoista nähdä, mitä tulee. Mm. Mieti, kun joku, siis on tuo hirveä keissi tietysti. On. Mutta kyllä tuosta, mitä meillä on Ilta-Sanomista, Ilta-lehdestä, niin just joku otsikko, että siellä on 300 kommenttia, niin tietää, että täällä on muuten täällä on muuten meininki. Aika moni heitti vartijat bussi alle. Joo, bussi alle. Se on mielenkiintoista. No nyt on ollut tuo vartijahamma vielä pinnalla, niin tämä vielä tähän. Niin jep, mutta sitten niin kuin sanottiin, että ensin pitää just kaikki tutkinta valmistua ja sitten katsotaan. Mm. Jos joku tuossa tuomio saa, niin sitten se on ihan uutta. Mm. Mieti. Tosi surullista. Siellähän on veitty nämä, mikä se on se Floydi se, kuka jenkes kuoli. George Floyd. Joo, George, kun siellä on, täällä on heitetty, että joo, että se naishenkilö huuti, en saa happea. No joo. Ei tietenkään saisi nauraa tälle asialle, mutta surullista se on joka tapauksessa. Se on jännä, että miten jotain näitä niinku sitten laitetaan kiinni johonkin jenkkitapauksiin. No joo, niin. Pitäisi ehkä vähän erottaa ja ensin selvittää, mikä siinä on keissi. Pitää. Joo. Spekulointi. No sitähän se on. Joo. Me kerron ylilauda, kun avaat, niin siellä ne suosituu, mutta siellä on tätä. Me kävi katsoa, mutta tietysti ei niitä pysty lukemaan. Siellä on niinku, tulee vähän kaikennäköistä. Ei, kun se on niinku, sanotaan, että siellä on ylilauda, siellä on varmasti hyvinkin juttu, mutta jos luet se koko langalla, itse ei pysty. Siellä, kun siellä on niitä joka vitu lähtöistä kommentti. Ei pysty lukemaan. Mutta silleen, että aika nopeasti on muuten unohtunut tämä Ullanlinna lääkäritapaus. Joo. Alkaa miettiä. Silloin se oli joku viikon oli otsikoissa. Joo. Emme nyt ole lukenut mitään. En miekään. Silleen se vaan uutta tulee. No niin. Nyt on tämä. Mitä pistää enää pyörittelemään? Nyt, no niin, seuraavaksi on tuomio. Niin. Nyt on tämä varmasti, me sanoin, että ensi viikon kova puheenaihe. Sitten tulee uutta. Mm. Se on vitu härski, mitä tuonne media homma. Joo, syöttäähän ne sinne vaikka. Miten se menee? Ja nythän on tietysti ollut uutisissa paljon tämä korona siellä Kiinassa. Niin. Siis se on oikeasti, siellä on tilanne. Katsotaan, avaat ikkurin troneosiin. Siellä on tilanne. Niin. Muistat, että monta siellä kuolee. Nyt ne on vissiin vähän jotenkin löysintänyt niitä. No, minusta... Oliko siellä päivässä koronakuolleet, oliko se 20 000 päivässä? Mutta tietysti ihmisiä on. Niitä on. No, mutta silti 20 000. Joo, mutta nythän siinä jotenkin tutkitaan ne, jos ne tulee niinku tänne, niin sitten ne... Pakko olla testi. Testit on jotenkin. Joo, pakko olla testi tehty, jos tulee Suomeen. Mm. Se on aika härski sille, että mennään tuonne taaksepäin. Niin tässä koronahommassa. Ne on niinku ihan vittu hulluna siellä. Ja nythän on vissiin silleen, että jos Suomesta menet Thaimaaseen, pitää olla rokotukset tai tälleen. Nyt se tulee uudestaan. Okei. Okay. Nythän on voinut 4 kuukautta tai mitä onkaan aika, niin mennään ihan vapaasti. Mm. Nyt tulee taas jonkinlaisia pieniä koronarajoituksia. Ai joo. Mutta ei vaikuta meikäläiseen lämmään kyllä. Ei. Kylläkään. Ei tarvitse maskia laittaa enää. Joo, en muista milloin olisi pitänyt. Joo. Tiedätkö, missä piti? Saksassa on maskipakko. Junassa. Okei. Okay. Maskipakko. Ja saat legitsakon. Niinkö? Joo. Kaikilla oli maski. Metro ja juna, kaikilla maski. Marraskuussa.
Mitä sillä on sakko? En muista, kyllä me sanottiin. Olisiko se ollut 30, 50, 60 euroa? Jotain tuommoista. Ihan tarpeeksi. Ihan tarpeeksi. Ja tietysti kun se tilanne, että oikeasti siis metros kaikilla oli maski. Mm. Sitten jos sinä olet ainut, kenelle on maski, kyllä siinä tulee vähän semmoinen turakainen olo. Niin, tulee. Sille, en ole mitenkään vastaa eikä mitään, siis tehdään vaan, mutta sitten jos et ole itse siinä, niin, niin. Turakainen. Joo, kyllä siinä oli, siellä oli. Se yllätti vähän. Joo. Yllätti vähän, että tota, kyllä. Oletko sinut kipeänä? Eikö nyt ollut vähän jengi kipeänäkin? Me oli itse asiassa oikeasti. Silloin surprise, tuo vittu uusi vuosi viikko, kun me olin siellä rakettihommissa. Siis minulla joka päivä oli kuumetta. Niinkö? Siellä metteröitiin. Joo, nyt on ollut kaikkea ihan hirveästi liikkeen flussaa ja kipeä. Vittu, tuo yksikin suihkuttelee jotain sinkkisuihketa täällä. Ilmaa vai suuhun? No eikö, tälle suuhun. Mitään proota seuraavaksi. Kohta se rukoilee tuossa polvilla aamussa. Mutta ei, kyllä se on, tuo just nuo flunssa, mitä on ollut hitollaan jo oikeasti. Niin on, hito moni ollut. Meillä olisi työpaikalla siis ihan tosi moni, 10 ihmisen kipeen. Joo. Himassa istuvat. Joo, joo. Kyllä. Joo, aletaan syömään. Tämmöistä, onko näin? Joo. Tämmöinen syy. Perset. Kalpassa. Makkara. Ei, pasta. Jahas. Eikö vitut, me tee kanaa ja riisi. Se on aika perinteinen. Niin on, me on löytänyt uuden resepti. No, miten sä oot muuttanut vanhassa? Mitä muutoksia sä oot tehnyt? Siinä on vähän kaikki. Mitä? Mihin? Mä vaihtunut Lidli. Niin, niin. Me on vaihtunut tuore juusto. Tiedätkö, kun me sä kohta sinne niin, kermaa niin, joku niin, tuollaisen. Niin, niin, niin. Raaka-aineet vähän muuttunut. Ei mitään, muuttunut. Ei hirveitä muutoksia kummikaan. Kyllä se aika samalle maistuu. Se on helppo tehdä. Hitto, okei, välillä niin kuin miettii, että mitä sitä voisi tehdä. Tai, mun mielestä on hito helppo tehdä silleen niin kuin kolmeksi päiväksi vaikka ruokaa. Teilläkin varsinkin, kun sitä ruokaa menee, niin, niin teillä on vähän, tai silleen eri, että mietin itse 8 päiväksi, 9 tai 8 vuotta. Mutta joo, kyllä niitä sanotaan edessä aika vähän tulee, että on reseptejä muutettu. Ja, kyllä niin. Niitä saatana samoja on. Ei, aika vähän tulee kokeiltua mitään uutta kuin tuonne. Emme osaa. Niin, no sitten tolleen, niin tolleen, että se on niin vaikeaa. Sitten mitä vittu luot ohjeista rivi kerralla. Niin. Ja sitten loppujen aika helppoja. Just mitä. Tahansa, niin. Täällä on puhuttu keittoja ja näitä. Vittu sitä keittoa. Meidän kyllä eilen mietin. Ne on hyviä. Me haluamme tehdä tuosta kanasta semmoista oikein, että se tulista. Mm, tulinen kanakeitto. Tulinen siis. Kanakeitto ja ruisleipä. Ai sultana oivariin. Ai. Tappaa se mun. Se on siis oikeasti. Siis mehän ostan ikinä niitä semmosia, mikä se on vittu, pakaste semmonen, pakastepussi, semmoisia tai keittovihanneksi. Et oikein ostaa. Ei. Niin. Mut sit saisi tehty siitä se sen kanakeito. Niin, kyllä. Niin vituttaa, en mieltä kanaa osaa pitää missään jääkaapissa. Sit sä, tiedätkö, se kun on päivä kaksi ja mietin semmosen karmeen sopaa sinne, niin sit se maistuu ihan vittu kaikille, mitä tuolla jääkaapissa on. Sit se vähän imee kaikkea. Niin se keitto. Niin se keitto. Keittohan tulee, sehän on poras seuraan päivä, tai pari päivä päästä. En, totta kai. Se nyt on parasin heti? Ei. Pitääkö mun tehdä kanakeita? Siis se voisi oikeastaan. Siellä on perunatkin valmiinkin niin pusin bussissa. Joo, sehän on niin vitu idiotti homma niin. Kuin, se on niin helppo. Jep. Ja sitten se on oikeasti helppo, mutta ei vaan tule tehtyä. Hmm. Sitten on hyvä. Kyllä me sanoo, nyt joku borskeitto tehdä. Ai. Vittu, mennäänhän sinne. Siihen smetana, niin uhuhuhu. Mennään sinne. Se on uusi mies. Vittu, me ei ole se vaikka maraton. Niinkö? Siis se on semmoista niinku. Onko se niinku herkku? No se on semmoinen niinku. Eihän se niinku, emme sano, että se on maailman herkullista ruokaa. Mm. Ehkä siinä on se, että jos tulee joku. Onko tämä ollut pinnusta asti syönyt? Mm. Se on semmoinen, että sen perin. Tai niinku, siinä on joku semmoinen. Siinä on joku semmoinen. Siinä on semmoinen, mitä ei maista joka päivä. Joo, eikö siinä tulee. Mutta mennään käymään siinä tota, ruskiravintolla, eikö jossakin tuossa Ullanlinnassa? Joo, on. Mikä on nimi? Siis tuo Saslik. Niin, niin. Siis sehän on huippusuosittu. Sehän on tosi suosittu. Onko siellä kaikki niinku alkuruvat ja kaikki viimeisen päälle? On. Ja sitten sehän on ihan venäläinen ravintola. Niinkö? Siis venäläinen keittiö. Okei, onko siellä ihan ruskit töissä? Sitä me en tiedä, mutta venäläinen keittiö. Siis tarkoittaa sitä, että just esimerkiksi mitä me olen syönyt koko lapsuuden ja näin, niin nehän on armenialaisia ruokia. Mm. Että joo, borskeitto ja näin, mutta sit siellä on ihan venäläinen keittiö. Semmoistakin ehkä, mitä mitä minä olen ikinä syönyt. Voisi mennä sinne, jos onko se kallis paikka? Niillähän on tämmöisiä komboja. Tiedätkö, että siellä kuuluu alkuruoka, pääruoka, niin. Jälkiruoka. Mutta eikö venäläisessä keittiössä muutenkin syvää yleensä? No syvää on. Täälläkin. Venäläisessä keittiössä ainakin meillä aina, niin siellä on aina siis salaatti, keitto, pääruoka. Mm. Aina, mieti. Aina. Siellä useampaa.
Myös sulla kotona normaalisti salaatti, keitto, pääruoka. Niin, niin, niin. Ja teet päälle. Et se ei ole vaan se pääruoka. Ja sit vodkaa sinne. Se ei ole vaan se pääruoka salaatti. Siinä on useampaa pientä. Joo. Mutta ne hinnat, ne olisin myös joskus kattanut, joku 50-70 euroa. Okei. Sitten siihen tietysti juomat. No, sanotaan 100 euroa. Mutta onko sinne, että siellä voi norkoilla sitten se 2-3 tuntia? Voi, jos lompakko kestää. Niin. Mutta sanotaan 100 euroa. Siellä kerran käyty. Ja se on ihan hirveä hintaus sitten elämykset. Niin. Ei siellä joka päivä tule käyty. Ei. Se käyt kerran vuodessa, sanotaan kerran vuodessa. Mm. Niin satainen, ei se nyt ihan hirveä paha ole. Ei ole. Kyllähän noita pitäisi käydä testaa. Pitää. Helsingissä on hito hyvin ravintoa. Niin on. Tosi hyvin. Niin vittu ei tule käyty. Missä me käydään? Jossain saatana Lucky Fans Buffetissa. Vittu semmoinen klöntti sitä. Susi on semmoinen muoviklöntti. Juu, just kyllä. Mm. Noita pitäisi käydä. Niin, ei ne ihan tajuttoman kallit. Mutta se on hito hyvä, kun sulla Pietarissakin käytiin syömässä sanoisi venäläisravintola. Sitten sinne hittoa daameja pyörii ympäri, sinne tulee kaatamaan sulle, ettei se pyyvä, niin sitä vodkaa. Mm-hmm. Ja sitten se kaavata semmoiseen vituun, me en muista, meille ei kaavittu semmoiseen, että se vodkalla se on semmoinen, onko se nyt 2 senttiä vai mitä se on. Ne vittu, se on ihan hirveetä vittu kurlauttaa siitä semmoinen 2 senttiä sitä. Mutta ne laittoi meille semmoisia niinku vitu pieniä ne sotit. Sitten kun siinä syö samaan aikaan, ihan ähkyssä, sit väät niitä vodkasotte. Ei siinä mene pahat kaasuukaan. Ei. Sehän... Se ei maistu paskalla siinä se vodka. Ei. Tolleen ihan, niinku, ihan semmosia niinku mininapseja. Kyllä, sit syöt päälle. Syöt päälle ja näin. Kurtsikat ja juu, kaikki. Juu, sehän on just se perinteinen, että just juot, sanotaan, että vodka joku napsi tai tämmönen, niin sitten, tiedätkö mikä venäläinen perinteinen? Sulla on leipää. Sä otat se napsin, sit sulla on valkoista leipää, että sä haistelet sitä. Sä otat sieltä ne aromit. Okei. Se on vittu härski. Se kurkku suuhun. Ja sit se kurkku. On, juu. Se on hyvä makuista. Ai jaa. Joo, kyllä. Mä sanon tommoinen. Ja suomalaiset tietysti suomalainen se lämmin koske korva. Puu. Niin. Hörppäät siitä. Oi satana, se on muuten paha. Se kurvaa sen. Vittu, jonkun sotiin, me ei voi just jonkun semmoisen makeen sotiin syödä. Tiedätkö, joku semmoinen visu tai joku vittu horna tai tiedätkö, joku semmoinen, niin. Missä jotain karkkia kyllä, vaikka. Kyllä. Se niin kuin menee, että se niin kuin poistaa se pahin, mutta sitten kun otat vittu sen se koskikorva, ihan käylämpöisen. Mikä siinä on? Se puraa se. Siis me ei pysty puhumaan tuohonkin varttiin. Se puraa se. Siis minun tulee heti niinku kiekot suuhun. Jotenkin se on niin paskaa, että me ei pysty tietysti sottiin silleen niinku kerran nielässä, vaan minun pitää niinku vähän vittu purskutella sitä suusta sitten. Ei pysty, eikä kyllä mitään vodkaakaan. Hitto, minä ottanut nuo viinat muutenkin tietysti pois. Menee ihan pukko sekaas. Minun ei ollut pitkä aikaa mitään. Minä ei ollut mitään. Niin. No Saksassa oli... Minä join vähän uuden vuotta. Saksassa minun olisi kaasus. Niin. Silleen, että no juotiin jonkun verran joo, mutta en ollut kaatokännissä. Kyllä se kaatokännit pitäisi kyllä välillä niitä. Niin olisi. Semmoinen nollaus. Niin. Se ei ole huono. Niin. Varsinkin tässä tilanteessa, jos mie juo vuoden aikaa, voidaan niin kuin yhden käyn sormilla katsoa. Niin. Niin meillä on sohvalla joku pullo viinaa. Ei, me kotona niin. Me en pysty sohvalla vetämään. Me en pysty siihen. Kyllä johonkin pitää mennä. Kalsareistus. Pilkotaan yksi kossupuokki. Ei, mutta kyllä me sanoin, että just se venäläinen ravintola, sehän pitäisi käydä tuota. Niin on. Ilman muuta. Me on itse asiassa ensi viikon lauantaina, me menossa armeenialaisen ravintolaan, Punavuora. Ai jaa, mikä sen nimi on? Armeenialainen ravintola. Ihan armeenia. tai joku tämmöinen. Niin, kenen kanssa? Henkilö. Tää? Onko tässä joku vittu daami? Mielenkiintoista mennä. Joo. Mielenkiintoista mennä testaa armeenialainen ravintola. Onko siellä armeenialaiset töissä? On. Sen okay. Me tiedän. Vittu, nähdään tunnistaa, ei? En tiedä, katsotaan. Osaatko sanoa tämän armeenia? Muutama sana. Ei me mitään. Muutama sana. Onko se lähempänä, onko se vähän kuin, onko se ihan eri kieli kuin ruski? Se on ihan eri kieli. Ihan eri kieli. Niin. Joo, ihan täysin eri. Muutamia sanoja osaa sieltä, että ei mitään erikoista. Mutta ruski... Silleen, että jos me sanon ne sanat, että ne varmasti tunnistaa, mitä ne on. Niin. En tule sanomaan. Et tuu sanoo? Ei. No mistä tietää, mitä tapahtuu. Mielenkiintoista käy katsoa. Niin, ja näitä minkä nyt tänään on kertakaan ravintolassa muuten, jos tuli mieleen. No, sanotaan tämmöistä kokemuksista. Sanotaan joku hienompi ravintola. Tämä on tähän vittu pizzaa tilanne. No joo, sitähän työ tilaatte, mutta niinku, sanotaan hieno ravintola. Kyllä niin, mykkä vaan lounaan välillä. Joo, mutta ei noit vittu osakasusit. Ei, mutta sanotaan hieno ravintola. Niin. Ei yhtään mitään. Ei. Pietarissa käytiin siinä vittu fine dining. Mitä en ole ikinä kokenut elämässä. Hieno kokemus. Joo. Sanotaan, että tuommoinen täällä Helsingissä, vaikka se maksaisi nyt se 100 euroa, mutta se on kokemus. Se on kokemus.
Kyllä se yleensä se raha johonkin menee. Me halusin mennä sinne buffettiin, mikä on tuossa jossakin keskustassa. Semmoinen, Kaverna. Se, joo. Me on käynnissä. Eikö se aika kallis? Se riippuu. Se riippuu, jos sinne katsoo viikonloppun ilta. Mm. Sehän on just se, mihin porukka menee. Niin se on joku 35-40 euroa. Onko siellä joku, että sieltä itse jotakin pihmeä ja se kokki paistaa sinulle? Se on just sen tyylistä. Ja sitten just pöytää tarjoillaan vartaasta. Ja niinkö? Se on hieno paikka. Hyvä paikka. Hieno, siis ihan kai. Se on semmoinen, että sinne mennään sitten illaksi. Se ei ole tunti, siellä ollaan ihan koko ilta. Niin, niin. Mutta minä voisin mennä tuolle johonkin norkoille vaan just. Tietysti se joutuu vähän silleen, kun on niin vittu ähkyä, että huilaa välillä. No se on just semmoinen. Niin. Se on just semmoinen paikka, mutta tota, kyllähän noit pitäisi käydä läpi se Herra Jumala. Niin pitäisi. Tämä on niin vittu jyrä, että paketti käyrää tuosta ja maksalaatikkaa ja maito. Mikä siinä on, niin kuin minä just mietin, mikä vittu siinä on, että se arki, aika lailla koko elämä, ne pyörii siis, tiedätkö, samoja siis. Samoin juttuja. Työ, siellä on harrastus joku joo, mikä onkaan. Siis syöt samoja vitun ruokia. Se käyt samassa kaupassa, kaikki on samaa. Niin on. Miksei voi sanota kerran kahteen viikkoon, kerran viikossa. Sekä ei ole paha. Sanotaan kerran kahteen viikkoon. Käyssä hienossa ravintolassa. Sitten sä käyt kuukaudessa pari kertaa. Vuoden aikaa sä voit käydä aika montakin hyvää paikkaa. Joo, voisi niin miettiä, että hitto, tonne oli hyvää. Ja... Niin. Tietysti sitä on niin vittu juntti, että ei haluaisi mitään uusia makuelämyksiä. Ei, niin. Se on meiltä ihan tuolla perus. Vittu, me olemme asunut Helsingissä 7 vuotta, kun alkaa miettiä, milloin me olemme käyneet oikeasti niin kuin jossain hyvässä ravintolassa. Niin. Vittu, me en ole kertaakaan. Niitä ei ole monta. Niin, se on aina silloin, kun me sukulaiset tulee käymään. Nämä haluaa, nämä keskustelua. Niin, mennään niin, tuonne niin. Ihan, niin se ei tietenkään katso etukäteen. Mennään tuonne, hyvän näköinen paikka, mennään sinne. Sitten sä oot silleen, miten vittu, miksi me olemme käyneet aikaisemmin? Niin. Ei, kun omat kuvit. Ei, kun se vittu säästät varmaan. Lucky fans. Sitten se vittu säästöstäkin. Lucky fans vittu. Joo, en ole menossa. Ei saakeli. Joo, joku raflakeissi pitää kyllä heittää. Joo, ja sitten niitä heittää useampi, ettei se ole niinku kerran 3 kuukautta. Niin, sitten olisi hyvä silleen, että se ei kommentoi sitä mestaa. Joo, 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 ja... kyllä, kyllä. Musta tuntuu, että nuo mimmitkään aika paljon. Musta tuntuu. Niin. Tämä varsinkin on enemmän kuin myö. Niin, tai ainakin nämä... Tuo sen esille. Niin, joo, pitäähän ne kuvat ottaa. Pitäähän ne kuvat ottaa. Mutta kyllä me itsekin jotain kuvaa meidän ravintolaan. Totta kai. Hieno annos. Joo, se on ihan selvä. Kyllä me ymmärrän sen. Joo, kyllä ei siinä. Mutta joo, sinne venäläisen ravintola on mentävä. Se ei ole edes niin kallis. Joo. Ja sehän on tosi suosittu, siis suomalaisesta keskustasta. Se on huippusuosittu ravintola Helsingissä. Joo. Saslik, joo. Sehän Ullanlinnassa, muistatko? Mennään ihan. Porukalla. Joo. Kunnon porukalla. Norkoilemaan sinne. Kyllä. Kyllä, näin. Olikohan mulla muuta painaa, tai mitään uutisia tässä nyt? Ei mulla kyllä oikein ole. Mielen päällä. Ei, koitetaan saada se yksi tänne seuraava. Ei joo, jos ei saa, niin sitten me puhutaan kahdesta. Joo. Ensi viikon maanantaina. All right. Pistääks pillit pussiin? Laita vaan. Noniin. Ei muuta kuin... Nähdään viikon päästä ja... Ei ole hyvä, ei ole hyvä. Ole, ei ole, hyvä. Uudet, ole vahva. Älä, hyvä. Älä luovuta. Vuotta on mennyt viikon verran. Ja nyt se vittu taistelet siellä loppuvuoteen asti. Kuinkohan moni uuden vuoden lupaus on jo mennyt vittu yksi? No olihan siellä... Niitä on monia. Ai onks kaatunut jo? On! Tässä on jo viikko mennyt. Ei niin nyt viikossa. Niitä on kaatuneita on. Kaatuneita miehiä ja naisia. Lapsia. On. Me ei tiedä yhden kaatuneen. Tiedän. No, niitä on. Mihin se on kaatunut? No, mihin ne yleensä kaatuu? No, mikä itse, silloin oli jo? Itse kurihan ne kaatuu. Ei se mihinkään muuhunkaan. No, ei, jos niin, ei tässä muuta luotio tulla. Jos ihmisellä on itse kuri, niin ei se kaadu. Mutta. Mikä se piti tehdä? Ei, emme halua tuoda julkisesti esille, että mitenkään halua, mutta kaatuneita on. Veljet ja siskot, pitääkö me yhtä? Mutta tämä on hyvä pientä tässä nyt viikon välein, ollaanko me vielä kaavuttu? Kun ei ole oikein mitään lupaustakaan. Niin. Kyllä. All right. No niin. Etsi mitä me mietin yksi. No sano. Saankohan me vuonna 23 seksiä? Niinkö? Siinä on aika iso kysymys. No käy mä tässä katson viikon välein. Siis vittu, mehän saisin vaikka tunnin päästä. Jos menisi tämmöisen eskortti. Niin. Mutta me en mene sinne. Ja älä mene. Me en mene. Se on oma päätös. Se on tehty. Niin. En mene. Se ei ole ansainnut sitä. Me haluamme autenttisen kokemuksen. Kyllä se tänä vuonna. Onko se tämä se vuosi? On.
On. Onko se tämä se vuosi? Oh. Tämmöinen fiilis meillä oli viime vuodestakin. Ei, jo, kyllä se, ei viime vuonna meni silleen, että sitä ei löytynyt ihan lukkoon, mutta kyllä se tämä vuosi on. Ihan oikeasti. Niin joo, sillähän se pitää uskoa. Ei. Uskotella itselleen. On, on. Tähän silleen valehella, no ei. Kyllä se on tämä. Aktivoituu vaan ja ei mitään. Ja. Eikä me niin kuin nyt, hei, jos me tuon esille, ei minulla pitu seksiä jo ensimmäisenä. Ei. Kohan saisi vaan jotain kontaktia. Jotain kontaktia. Joo. Ainut fyysinen, tai no en voi sanoa kontekstista, kun kissa nukkuu samassa. Ei se oikein. Ei se lämmitä. Se ei oikein, se ei ole hyvä homma. Tämä vähän antaa semmoisen pienen rakentavan, tietysti. Se ei ole oikein. No katsotaan, ei kai tämä ole. Ei, mutta tässä kato pidetään viikon välein, kun ollaan nyt. Ihmiset saisi tietää, niin mikä tässä on maaliin menty. Niin. Kyllä. Joo, kyllä me sanoit, että kun maaliin menee, kyllä me varmasti tuu esille. Joo, siinä ei ole epäilystäkään. Ei. Katsotaan. Kai se on niin vaarallista. Ei, joo. No niin. Oha, tässä, joo, näillä mennään.